Terve. Oletaan tulla pikkuhiljaa päätökseen tämän asian käsittelyn kanssa, joten käydään pitemmittä puhetta suoraan asiaan. Eli Mauno jatkaa siitä, mihin jäi, aiheena kalvinismin viides pääkohta. Viidentenä väittämänä on ehdoton pelastusvarmuus. Ja sanoisin, että näin kun mennään loppua kohti, tämä on se kaikista vaarallisin asia. Ja mä sanoisin, että tässä on kokonaan väärä käsitys pelastuksesta. Mutta kalvinisti väittää tällain. Isän valitsemat, pojan sovittamat ja pyhän hengen uudesti synnyttämät ovat kolmiyhteisen Jumalan ikuisen rakkauden ja huolenpidon kohteita. Aidot uskovat ovat siirtyneet kuolemasta elämään. He kuuluvat Jumalan perheväkeen. Heidän ikuinen kohtalonsa on Jumalan varmoissa käsissä ja he voivat asettaa luottamuksen siihen, ettei hän jätä työtänsä kesken. Ja Raamattu kuitenkin sanoo tähän väittämään näin. Toinen Pietarin kirje, toinen luku ja jae 21. Parempi olisi heille ollut, etteivät he olisi tulleet tuntemaan vanhurskauden tietä, kuin että sen tunnettuaan kääntyvät pois heille annetusta pyhästä käskystä. Mutta Maanon lukema kohta on toisen Pietarin kirje, toisen luku 21. jae, ja tässä on taas ne samat ongelmat kuin kaikissa näiden eri pääkohtien käsittelyssä, eli jätetään tyysti huomiota koko se Raamatun ilmoitus, joka puoltaa tätä, ja millä tämä perustellaan, ja sitten otetaan yksi irtoja ilman kontekstia, ja lähdetään sillä sitten kumoamaan. Se ei ole oikea tapa, ja kuka tahansa itselleen rehellinen ja Raamatussa lukenut myöntää, että Raamatussa on opetusta, joka näyttäisi tätä tukevan. Mutta Mauno on oman ennakkokäsityksensä sokasema, ja se ennakkokäsitys on nyt se, että kalvinismi on filosofiaa, ja se tulee tyhjästä, että joku sen vaan keksi. Ja tuolla se lukee hänellä sen videon kuvauksessakin, että väite kerran pelastettu, aina pelastettu, tulee kalvinistisesta Raamatun tulkinnasta, mutta se on myös lopun aikana erittäin vaarallinen oppi ja perustuu filosofiaan, eikä niinkään teologiaan. Eli kun tästä lähdetään, niin ei ihme, että asena on tämä. Tuossahan myöntää, että on kalvinistinen Raamatun tulkinta, mutta kuten tämä videosarja aikana on nähty ja tullut päivänselvästi esille, niin hän ei ole vuorovaikuttanut sen kalvinistisen Raamatun tulkinnan kanssa juuri lainkaan. Ja hän on ottanut muutaman kalvinistin proof-teksti ja muka kumonnut ne jollakin muulla, mitä Raamattu sanoo. Mutta hän ei ole selittänyt niiden kumoamiensa Raamatun kohtien merkitystä. Ja sitä hän on luonut pelkkiä paradokseja. Meillä on kolme tapaa tehdä selkoa siitä, mitä Raamattu sanoo. Joko me kumotaan yhdellä Raamatun totuudella toinen, mikä on mitä Mauno on tehnyt tähän asti, ja se luo ristiriitoja. Se on Raamatun väärinkäyttöä. Tai sitten me ei tehdä mitään, jätetään tekstiin jännitettä ja vedotaan mysteeriin. Sekin luo ristiriitoja, mutta ehkä vähän eri tavalla. Mutta se on laiskaa, se on epäälyllistä. Tai sitten me harmonisoidaan. Me otetaan kaksi totuutta, otetaan selvää, kumpi pitää ymmärtää kumman valossa, että molemmat käy järkeä. Ei jätetä käsittelemättä vastapuolen argumentteja ja tukitekstejä, vaan käsitellään ne. Tulkitaan Raamattua Raamatulla, etsitään ristiviitteistä vihjeitä siitä, mitä joku hankala kohta tarkoittaa. Tehdään työtä, nähdään vaivaa. Ja sillä tavalla me osoittaudumme Jumalalle työmiehiksi, joiden ei tarvitse hävetä. On ainoastaan rehellistä myöntää se, että useinkaan me ei voida mennä Raamatun pintapuolisella merkityksellä. Eli me ei voida vaan puisen kirjaimellisesti, literalistisesti lukea Raamattua ja sanoa, että Raamattu sanoo. Ja kuten mä oon sanonut, niin harhaoppiset just tekee niin. Ei harhaoppisiakaan vastaan lähdetä siten, että vaan ammutaan Raamatun jakeella, vaan ensin pitää tietää, mistä ne heidän oppinsa muodostuu, ei näkään tyhjästä tuu. Vaan yleensä niissäkin on taustalla Raamattua, Raamatun kohtia, Raamatun jakeita. Ja se kaikki pitää purkaa ja selittää, että miksi heidän tapansa tulkita Raamattua on väärä. Ja siihen Mauno ei viitti ryhtyä kalvinismin kohdalla, se on laiskaa. Ja niin ollen mun pitää perustella Raamatulla tämä kalvinismin viides pääkohta. No ensinnäkin meillä on pelastuksen kultainen ketju, eli roomalais 8.29-30. Mä en ala enää toistamaan koko sitä argumenttia tässä muuten kuin huomautan, että pelastuksen menettäminen tarkoittaisi, että pelastuksen menettäneen yksilön kohdalla tuo ketju katkeaa. Ja lisäksi opinpa tuossa yhden jutun John Piperilta tuossa yksi päivä. Ja se on aika huikeakin juttu vielä. Katsokaa tätä. Roomalais 8.28. Mutta me tiedämme, että kaikki yhdessä vaikuttaa niiden parhaaksi, jotka Jumalaa rakastavat. Niiden, jotka hänen aivoituksensa mukaan ovat kutsutut. Me tiedämme.
No, mistä me tiedämme? Jae 29. Sillä ne, jotka hän on edeltä tuntenut, hän on myös edeltä määrännyt poikansa kuvan kaltaiseksi, että hän olisi esikoinen monien veljen joukossa, mutta jotka hän on edeltä määrännyt, ne hän on myös kutsunut, jotka hän on kutsunut, ne hän on myös vanhurskauttanut, mutta jotka hän on vanhurskauttanut, ne hän on myös kirkastanut. Tuo jae 28 on Jumalan lupaus niille, jotka uskoo häneen ja rakastaa häntä. Mutta se lupaus riippuu täysin Jumalan ennalta määräämisestä. Jakeita 29 ja 30 pelastuksen kultaista ketjusta. Jos sä et usko, että Jumala on määrännyt ennalta ihmisiä pelastukseen, niin silloin sulla ei myöskään ole lupausta siitä, että kaikki vaikuttaa sun parhaaksi. Ne on syy ja seuraus. Ja muista, että Jumala määrää ennalta sekä lopputuloksen että ne keinot, joilla siihen lopputulokseen päästään. Se, jonka Jumala on valinnut pelastukseen, senhän myös eräänä päivänä kirkastaa taivaassa. Ei poikkeuksia, ei vaihtoehtoja. Jumala ei epäonnistu. Ja mitä tapahtuu, jos Jumala epäonnistuu? No, silloin Jumala ei ole enää Jumala. Se on ihan sietämätön ajatus. Johannes 6, 35, Johannes 6, jakeista 35, jakeista 40. Jeesus sanoi heille, minä olen elämän leipä, joka tulee minun tyköni, se ei koskaan isoa, ja joka uskoo minuun, se ei koskaan janoa. Sellainen huomio tuosta, että tuo on samantyyppinen toteamus kuin mitä Jeesus sanoi Lasaruksen haudalla. Mä luon sen kohta, mutta tässä hän on puhunut leivästä mannasta erämaassa ja ihmiset sanoo hänelle, että anna meille sitä leipää. Ja sitten hän tiputtaa pommin, että minä olen se leipä. Ja ihan sama on Lasaruksen haudalla Johannes 11.24. Jeesus sanoi hänelle, eli Martalle, sinun veljesi on nouseva ylös. Martta sanoi hänelle, minä tiedän hänen nousevan ylös nousemuksessa viimeisenä päivänä. Jeesus sanoi hänelle, minä olen ylösnousemus ja elämä. Joka uskoo minuun, se elää, vaikka olisi kuollut. No, onko joku raja, johon saakka Jeesus on elämän leipä? Tai onko joku raja, johon saakka Jeesus on ylösnousemus ja elämä? Kuulee aina hautajaisessa, että minä olin ylösnousemus ja elämä. Mutta sillä pitäisi olla ihan yhtä paljon merkitystä meille eläville, koska me olimme hengellisesti kuolleita. Mutta Jeesuksen ylösnousemus mahdollisti meidän ylösnousemuksemme. Ei ainoastaan viimeisenä päivänä, joka on meidän ruumiimme lunastuksen päivä, vaan myös jo tässä ajassa hengellisesti. Ja siitä syystä me voimme nyt Paavalin kanssa sanoa, että en elä enää minä, vaan Kristus minussa. Jos niin on, niin lakkaako Kristus elämästä minussa? Kuoleeko Kristus minussa, jos mä astun jonkin määrittelemättömän rajan yli ja menetän pelastukseni? Mutta jatketaan lukemista, Johannes 6.36. Mutta minä olen sanonut teille, että te olette nähneet minut, ettekä kuitenkaan usko. Kun evankeliumi kohtaa ihmisen, se on kohtaaminen Jeesuksen Kristuksen kanssa ja ihan jokaiselle. Sekä niille, jotka uskoo, että niille, jotka ei usko. Tässä Jeesus on vastaan sanomattomalla tavalla ilmassut itsensä, olemalla itse fyysisesti läsnä ajassa ja avaruudessa. Ja silti he ei usko. Miksi? Koska jae 37. Kaikki, minkä isä antaa minulle, tulee minun tyköni, ja sitä, joka minun tyköni tulee, minä en heitä ulos. Tämän jakeen antiteesi on se, että mitä isä ei ole minulle antanut, se ei myöskään tule minun tyköni. Ei Jeesus sano tässä vaihtoehtoja, vaan kaikki, minkä isä hänelle antanut, tulee hänen tykönsä. Jokainen. Ei hän sano, että kaikki, paitsi ne jotka. Ja mihin tämä perustuu? Jae 38. Sillä minä olen tullut taivaasta, en tekemään omaa tahtoani, vaan hänen tahtonsa, joka on minut lähettänyt. Ja minun lähettäjäni tahto on se, että minä kaikista niistä, jotka hän on minulle antanut, en kadota yhtäkään, vaan herätän heidät viimeisenä päivänä. Sillä minun isäni tahto on se, että jokaisella, joka näkee pojan ja uskoo häneen, on iankaikkinen elämä, ja minä herätän hänet viimeisenä päivänä. Tämä on Jumalan tahto Jeesukselle. Hän on antanut Jeesukselle ihmisiä. Ei kaikkia maailman ihmisiä, vaan kaikista maailman ihmisistä ihmisiä. Se on Jumalan armovalinta. Nämä ihmiset on Jumalan kansa. Israel, Kristuksen morsian, seurakunta. Eli kaikki uskovaiset kaikkina maailman aikana sekä ennen että jälkeen Kristuksen sekä uudessa että vanhassa liitossa. Hän tahtoo, että Jeesus ei hukkaa ainuttakaan. Hän tahtoo, että Jeesus herättää heidät viimeisenä päivänä. Hän tahtoo, että heillä on iankaikkinen elämä. Se on Jumalan tahto ja Jeesuksen tehtävän toteuttaa tuo Jumalan tahto.
Kysymys kuuluu sitten, että jos joku Jumalan Jeesukselle valitsemista ihmisistä ei viimeisenä päivänä seiso Jumalan valtaistuimen edessä puhtaana, vanhurskaana, kirkastettuna ja täydellisenä ja saa kuulla, että hyvin tehty, niin mitä se tarkoittaa Jeesuksen Jumalan tahdon toteuttamisen kannalta? Mitä silloin on tapahtunut? Jumalan tahto on, ettei hän hukkaa ketään. Jos hän hukkaa yhdenkin, niin hän ei ole tehnyt Jumalan tahtoa. Silloin hän on epäonnistunut. Ja Jumala on silloin epäonnistunut. Ja kaikenlainen vajavuus on Jumalan täydellisyyden valossa mitä? Se on syntiä. Jos Jeesus ei tee Jumalan tahtoa täydellisesti, hän on syntinen. Silloin hän ei ole myöskään virheetön uhrikaritsa, jolla hänen uhrinsa ei kelpaa Jumalalle, jolloin meillä ei ole pelastusta, jolloin Jumala on valehtelija, jolloin kristiusko ei ole totta. Ja ei siis mun nähdäkseni puhuta ihan mistään pienestä ongelmasta. Uskovan iankaikkisen pelastusvarmuuden kieltäminen on haudanvakava asia, jolla on opillisesti erittäin tuhoisia seurauksia. Ja ne, jotka vastustaa tätä oppia, mä oon Mattila etunenässä, niin te ette yksinkertaisesti ole ajatellut asioita niitä seurauksia riittävän tarkasti. Millä tavalla Jumala sitten varmistaa, että hänen tahtonsa tapahtuu? Ja mihin uskovan iankaikkinen pelastusvarmuus perustuu? Efesolaiskirje 1. luku 13 jae. Hänessä on teihinkin sitten, kun olitte kuulleet totuuden sanan pelastuksen evankeliumin uskoviksi tultuanne pantut luvatun pyhän hengen sinetti, sen, joka on meidän perintömme vakuutena, hänen omaisuutensa lunastamiseksi, hänen kirkkautensa kiitokseksi. Vastaus. Pyhä henki. Hän on meidän puolustajamme. Hän on tullut meille, meihin ja meitä varten. Hän tekee meissä työtä. Lisäksi pyhä henki on meidän perintömme vakuutena. Hän on ikään kuin pantti, jonka vastineena meillä on taivaallinen perintöosa. Eli vähän niin kuin, että tässä teet pyhä henki siksi aikaa, kun oottelette, että saatte sen perinnön. Pyhä hengen työ on meissä aktiivista. Hän todellakin tekee työtä. Ja musta tuntuu, että se unohdetaan tässä ihan tyysti. Ja keskitytään vaan siihen, keskitytään vaan ihmiseen, siihen mitä ihminen tekee ja mikä on ihmisen vastuu. Ja ei se sinällään ihme ole, koska koko tämä synerginen pelastussysteemi on muutenkin ihmislähtöinen, ihmiskeskeinen. Ja Jumala ei ole mikään hyödyke tai palvelu, jota me käytetään ja josta me hyödytään, vaan Jumala tekee työtä meissä. Hän muuttaa meitä. Kyse ei ole mistään yhteistyösopimusta, jonka ihminen voi irtisanoa koska vaan, ja Jumala sanoo, että ei siinä sit mitään. Meidän osa ei ole passiivinen. Ei Jumala jyrää meidän tahtoa, mutta hän muuttaa sitä. Hän muuttaa sitä siten, että me tahdomme. Filippiläiskirjeen 2. luvun 12 ja 13 jae. Siis rakkaani, samoin kuin aina olette olleet kuulijaiset, niin ahkeroikaa. Ei ainoastaan niin kuin silloin, kun minä olin tehnyt tykönänne, vaan paljon enemmän nyt, kun olen poissa. Pelolla ja vavistuksella, että pelastuisitte. Ahkeroikaa. Ahkeroikaa, että pelastuisitte. Mitä jos ei ahkeroi? Menettääkö silloin pelastuksensa? Jae 13. Sillä Jumala on se, joka teessä vaikuttaa sekä tahtomisen että tekemisen, että hänen hyvä tahtonsa tapahtuisi. Eli siis ahkeroikaa pelastuksenne eteen. Sillä Jumala on se, joka vaikuttaa teissä sen ahkeroimiseen. Mutta mitä jos ei ahkeroi? No se tarkoittaa silloin sitä, että Jumala ei vaikuta sitä ahkeroimista. Jumala ei vaikuta sitä tahtomista ja tekemistä. Silloin on syytä pysähtyä ja arvioida omaa tilaa. Onko se pelastettu? Tiedostatko sä oleva syntinen? Oletko sä turvannut Herran Jeesuksen ainoana, joka voisi pelastaa? Jos sä tahdot tehdä Jumalan tahdon ja elää Jumalan mielenmukaista elämää, niin se johtuu siitä, että sen tahtomisen tekemiseen on Jumala sussa vaikuttanut. Mutta jos sä et tahdo, vaan sä haluat mieluummin mennä maailmaan, tai piutpaut sille, mitä Jumala tahtoi ja mikä on Jumalan mielestä hyvää ja oikein, niin jos sä haluat elää itsellesi ja palvoa omaa vatsaas ja kulkea omia teitäs ja uskoa omalla tavallasi, niin se tarkoittaa, että Jumala ei ole vaikuttanut sinussa tahtoa eikä tekemistä. Sillä ei ole mitään merkitystä sillä, kuinka uskovaisen sä oot itseäsi pitänyt, koska sä et ole kristitty. Sä et ole pelastettu. Ehkä sä yritit olla moraalinen omassa voimassa, ehkä sä yritit suorittaa kristillisiä rituaaleja. Mutta syy sille, miksi usko ei kestä, on se, että se ei ole todellista Jumalan vaikuttamaa uskoa. Sellaista, joka kantaa hedelmää.
Kyllä se siemen itää Kalliomaassakin, Tienposkessa ja Rikkaroihaseassa, mutta hedelmää se ei tuota. Ja hedelmä on todellisen pelastava uskon indikaattori. Mutta sen lisäksi, että Jumala vaikuttaa tahtomiseen tekemiseen, hän myös kurittaa. Siitä mä paasasin viime videossa, eikä ole syy mennä siihen enää sen syvällisemmin. Jumala ei ikinä disownaa lapsiaan, että sä et ole mun lapseni enää. Ei ikinä. Ja yhtä vähän kuin mitä sä voit päättää olla olematta omien vanhempiesi lapsi, niin yhtä vähän sä voit päättää olla olematta enää Jumalan lapsi, jos sä todella olet Jumalan lapsi. Ehkä valheuskuva. Nimittäin olla Jumalan lapsi on ontologinen tila ihan samalla tavalla kuin olla jonkun luonnollinen lapsi. Se ei muutu miksikään fiiliksen tai tahtotilan perusteella. Kyllä lapsikin kapinoi isänsä vastaan, ja samoin me Jumalan lapsina Jumalaa vastaan. Mutta ei Jumala kattele sitä tumput suorina. Se on musta ihan käsittämätöntä, että sellainen Jumalakuva kaikilla vapaantahdon pelastukseen uskovilla tuntuu olevan. Että Jumalalla ei ole mitään sanomista ihmisen tahtomiseen ja tekemiseen. Että ihminen päättää tahtoa sitä ja tehdä tätä, ja Jumalan täytyy se vaan hyväksyä. Että okei, sä teet niin kuin tykkäät. Mä oon tässä sua varten, jos mieles muuttuu. Ja se on ihan ihmeellinen passivoitu Jumala. Se on sellainen itsepalvelujumala. Jumala, jolta odotetaan tietynlaista ennalta arvattavaa peruskäytöstä. Jumala, joka vaan rakastaa kaikkia vaaleanpunaisella yleisrakkaudella. On se nyt kumma juttu, että Jumala käskee luomakunnan olevaiseksi. Hän komentaa, iso kala syö profeeta ja iso kasvi kasvaa hujahtaa profeeta suojaksi päivän paahteelta. Mato tulee tappaa kasvi. Jumala käskee luonnonvoimia, eläimiä, enkeleitä ja pahoja henkiä. Hän pitää käskyllä atomit liikkeessä, mutta ihmiselle hän ei maa mitään. Ihmistä hän ei pysty käskeen, kun ihminen tottelee vain, jos vapaasti tahtoo. Siinä on meillä maailmankaikkeuden Herra. Ihminen. Ihmisellä ei Jumalakaan voi mitään. Tätä se on tämä nykypäivän kristiusko. Jumala on saanut alennuksen ja ihminen on saanut ylennyksen. Enää ei ihminen palvo Jumalaa, vaan Jumala palvoo ihmistä. Ihminen todellakin on korottanut itsensä Jumalaksi. Ei puutu paljon siitä, että se suoraan julistetaan ääneen Jumalan temppelissä. Ja onhan niin joissakin ympyröissä jo tehtykin. Ja siitä syystä tämä vapaan tahdon pelastusoppi ei ole ainoastaan epäraamatullinen väärin. No se on paha asia. Mutta kun ei siinäkään ole vielä kaikki, vaan lisäksi Jeesus rukoilee omiensa puolesta lakkaamatta. Katsoppa esimerkki Pietarista, Luukas 22, 31 ja 34. Simon, Simon, katso. Saatana on tavoitellut teitä valtaansa seuloakseen teitä niin kuin nisuja, mutta minä olen rukoillut sinun puolestasi, ettei sinun uskosi raukeaisi tyhjään. Ja kun, ei jos vaan kun sinä kerran palajat, niin vahvista veljesi. Niin Simon sanoi hänelle, Herra, sinun kanssasi minä olen valmis menemään sekä vankeuteen että kuolemaan. Niin hän sanoi, minä sanoin sinulle, Pietari, ei laula tänään kukko ennen kuin sinä kolmesti kiellät tuntevasi minua. Jeesus tiesi ennalta, mitä Jumalan säätämyksen mukaan tulee tapahtumaan. Pietari tulisi lankeamaan mitä surkeammalla tavalla. Mutta Jeesus esti rukoilee Pietarin puolesta. Se ei estä Pietarin lankeamista, mutta se pitää Pietarin uskossa. Ja lisäksi Pietarin lankeamisessa, vaikka se on syntiä, on Jumalalla hyvä tarkoitus. Koska sen lankeamisen ja sitä seuraavan restauraation kautta Pietari vahvistuu ja kykenee myös vahvistamaan veljeä. Tuossa lukee, että saatana on tavoitellut teitä valtaansa. En kun kielisten käännösten sävy yleisesti ottaen tuntuisi olevan se, että saatana on vaatinut tai pyytänyt lupaa saada seuloa teitä. Esimerkiksi ESV, Satan demanded to have you. Se on sama kuin Jobin kohdalla saatana pyytää Jumalalta lupaa vähän ravistella. Ja Jumala antaa luvan ja rajat, että mitä saa tehdä ja mitä ei. Ja meidän elämässämme ihan samalla tavalla saatanan vaikutus on todellinen, mutta Jumalalta sen pitää lupa kysyä. Ja Jumala sille sen luvan antaa. Mutta Jumala myös rajoittaa, mitä saatana saa meille tehdä ja mitä ei. Ja siten saatanakin toteuttaa tahtomattaan Jumalan tarkoitusperiä. Sitä mä en osaa sanoa, onko Jumalalta normatiivista toimia aina käyttäen saatanaa apuvälineenä, kun meitä kohtaa jokin haastava elämäntilanne. Ja mä nyt tiedän, että mistä se voi erottaa, että kuka oli asialla tälläkin kertaa, mutta sen mä tiedän, että Job ei syyttänyt saatanaa.
eikä alkanut sitoa Jeesuksen nimessä saatana vaikutusta elämässä tai jotakin semmoista. Hän kysyi Jumalalta, että miksi. Eikä Jumala osoitellut sormella saatanaa, että älä mua katossa oli toi. Eikä Pietari vedonnut siihen, että kun perkele mua kiusasi. Vaan hän katu ja häpes ja Kristus armahti hänet. Eikä Jeesus sanonut Pietarille, että ei haittaa. Paholaisen vikahan se oli. Mutta ei Pietari langennut pois armosta, vaikka mokas, kenties surkeammalla mahdollisella tavalla, kieltämällä Jeesuksen julkisesti. Miksi? Koska Jeesus sanoo, minä olen rukoillut sinun puolestasi, ettei sinun uskosi raukeaisi tyhjä. Jeesuksen esirukous ei ole vain kerran Pietarin puolesta tuossa tilanteessa, vaan aina ja kaikkien uskovien puolesta. Roomalais 8, jakeet 39-35, ja huomaa, miten tämä on suoraa jatkoa pelastuksen kultaiselle ketjulle. Toisin sanoen, mitä siitä seuraa? Mitä johtopäätöksiä siitä vedetään? Mitä me siis tähän sanomme? Jos Jumala on meidän puolellamme, kuka voi olla meitä vastaan? Hän, joka ei säästynyt omaa poikansakaan, vaan antoi hänet alttiiksi kaikkien meidän edestämme. Kuinka hän ei lahjoittaisi meille kaikkea muutakin hänen kanssaan? Kuka voi syyttää Jumalan valittuja? Jumala on se, joka vanhurskauttaa. Kuka voi tuomita kadotukseen? Kristus Jeesus on se, joka on kuollut, onpa vielä herätettykin. Ja hän on Jumalan oikealla puolella. Ja hän myös rukoilee meidän edestämme. Kuka voi meidät erottaa Kristuksen rakkaudesta? Tuskiko, vai ahdistus, vai vaino, vai nälkä, vai alastumus, vai vaara, vai miekka? Niin kuin kirjoitettu on, sinun tähtesi meitä surmataan kaiken päivää, meitä pidetään teuraslampaina. Mutta näissä kaikissa me saamme jalonvoiton hänen kauttaan, joka meitä on rakastanut. Toisin sanoen, nämä ei erota meitä Kristuksen rakkaudesta, vaan liimaa meidät entistä tiukemmin häneen, ja niiden kautta me jalostumme Kristuksen kuvan kaltaisuuteen ja saamme voiton. Sillä minä olen varma siitä, ettei kuolema eikä elämä, ei enkelit, eikä henkivallat, ei nykyiset, eikä tulevaiset, ei voimat, ei korkeus, eikä syvyys, eikä mikään muu luotu voi meitä erottaa Jumalan rakkaudesta, joka on Kristuksen Jeesuksen meidän Herrassamme. Mikään ei voi erottaa meitä Jumalan rakkaudesta. Ei mikään. Voiko siis eksytys erottaa meitä Jumalan rakkaudesta? Lankemus onkin väärää oppia. Et sä ehkä ole tullut ajatelleeksi, mutta oppi on luotu asia. Jos se voi erottaa meitä Jumalan rakkaudesta, niin silloin jokin luotu tuli ja erotti meitä Jumalan rakkaudesta. Sama pätee meihin itsemme. Me olemme luotuja. Jos me itse erotamme itsemme Jumalan rakkaudesta, niin silloin jokin luotu on erottanut meidät Jumalan rakkaudesta. Eikä se Raamatun mukaan ole mahdollista. No entä synti? Pietarin tapauksessa lankeemus jalosti häntä Kristuksen kuvan kaltaisuudessa. Se oli syntiä, että hän kielsi Jeesuksen. Ei missään nimessä käy laatua, että me sanottaisiin hyväksi jotakin, mikä on pahaa. Mutta Jumala on niin kaikkivaltias, että meidän elämässämme hän käyttää sitä, mikä on syntiä ja pahaa, ja tuottaa sen avulla meissä Kristuksen kaltaisuutta. Siten sekään ei erota Jumalan omia, Jumalan rakkaudesta. Kun me puhumme Jumalan rakkaudesta, niin me emme puhu mistään tunteellisesta rakkaudesta, vaaleanpunaisesta sydämistä ja halipusirakkaudesta, vaan me puhumme siitä itse uhrautuvasta rakkaudesta, jota Jumala osoitti syntistä ihmistä kohtaa, kuollessaan ristin puulla heidän edestään. Sen suurempaa rakkautta ei ole, joten ilman muuta me puhutaan siitä. Ja perustelu. Samaan roomalaiskirjan 6. luvun 8. jae. Mutta Jumala osoittaa rakkautensa meitä kohtaan siinä, että Kristus, kun me vielä olimme syntisiä, kuoli meidän edestämme. Me puhumme myös siitä rakkaudesta, joka jatkaa uskollisesti meidän uskottomia rakastamista ja vaivan näköä meidän kiittämättömiä eteen. Se on rakkautta, joka manifestoituu ensisijaisesti teoissa, ei tunteissa. Kyllä siinä ajatus Jumalan rakkaudesta lässähtää, kun sanotaan sen tyylisiä asioita, kuten että taivaan iskä on ihan hulluna rakkaudesta suhun. Siitä tulee mieleen joku Hamlet-osaston tuollainen toivoton romantikko, joka soittaa luuttua ikkunan alla ja haaveksii ruusun terälehtiä nyppien siitä, että saavuttamattoman neidon kylmä sydän hänen palavan tunteluunsa ja oi, rinnassa rakkaudesta roihuava ja räytyvän sydämensä takia jotenkin pehmenisi. Se on tyhmä kuva Jumalan rakkaudesta. Kun sä ajattelet kristillistä avioliittoa, jossa niellään ylpeys ja palvellaan toista, koska on luvattu, vaikka toinen ei ole lainkaan rakastettava ja ei tekisi edes mieli, niin se on paljon lähempänä. Me olemme Kristuksen niskuroiva ja diivaileva vaimo. Ja mitä kaikkea hän saakaan meiltä kestää. Ja kuinka hän meitä silti uskollisesti rakastaa palvelle ja uhrautua, koska hän on niin luvannut. Jumala on meidän puolellamme. Se tarkoittaa, että hän puolustaa meitä.
Ensimmäinen Johanneksen kirje, luku 2 ja 1, sanoo: lapsukaiseni, tämän minä kirjoitan teille, ette te syntiä tekisi, mutta jos joku syntiä tekeekin, niin meillä on puolustaja isän tykönä, Jeesus Kristus, joka on vanhurskas. Tuo puolustaja on englanninkielisessä käännöksessä advocate, puolesta puhuja. Kun Jumalan laki, meidän oma tuntumme ja perkele syyttää meitä Jumalan edessä, Jeesus itse puhuu meidän puolesta. Jeesuksen esirukous ei ole kenen tahansa puolesta. Hän ei rukoile kaikkien maailman ihmisten puolesta. Myöskään Jumalan rakkaus, kun puhumme siitä siten, kuin äsken määriteltiin, ei ole kohdistettu kaikkiin maailman ihmisiin. Jos se olisi, silloin yhtäkään ihmistä maailmassa ei voi erottaa Jumalan pelastavasta rakkaudesta, mikä tarkoittaisi ilman muuta universalismia, eli kaikkien ehdotonta pelastumista. Näin me emme usko. Jeesus sanoi suoraan, kenen puolesta hän rukoilee. Johanneksen evankeliumi 17. luku jakeesta 6. Minä olen ilmoittanut sinun nimesi ihmisille, jotka sinä annoit minulle maailmasta. He olivat sinun, ja sinä annoit heidät minulle. Ja he ovat ottaneet sinun sanastasi vaarin. Nyt he tietävät, että kaikki, minkä olet minulle antanut, on sinulta. Sillä ne sanat, jotka sinä minulle annoit, minä olen antanut heille, ja he ovat ottaneet ne vastaan ja tietävät totisesti minun lähteneen sinun tyköäsi ja uskovat, että sinä olet minut lähettänyt. Minä rukoilen heidän edestänsä. En minä maailman edestä rukoile, vaan niiden edestä, jotka sinä olet minulle antanut, koska he ovat sinun. Ja kaikki minun omani ovat sinun, ja sinun omasi ovat minun, ja minä olen kirkastettu heissä. Tämä on katkemalla Jeesuksen rukouksesta, jota teologit ja kommentaattorit kutsuvat Jeesuksen ylipapilliseksi rukoukseksi. Tässä hän sanoo ihan ilman tulkinnanvaraa, että hän rukoilee vain omiensa puolesta, niiden puolesta, jotka Jumala on hänelle antanut. Ja 11. Ja minä en enää ole maailmassa, mutta he ovat maailmassa, ja minä tulen sinun tykösi. Pyhä Isä, varjele heidät nimessäsi, jonka sinä olet minulle antanut, että he olisivat yhtä niin kuin mekin. Kun minä olin heidän kansansa, varjelin minä heidät sinun nimessäsi, jonka sinä olet minulle antanut. Ja suojelin heitä, eikä heistä joutunut kadotutuksi yksikään muu kuin sen kadotuksen lapsi, että kirjoitus kävisi toteen. Jumalan varjelusta ja suojeluksesta on kiinni se, joutuuko joku hukkaan. Juudaksen piti joutua kadotukseen, jotta profetiat täyttyisi. Se oli tarkoitus ja suunnitelma. Se ei ollut vahinko. Ei ollut missään vaiheessa tarkoitus, että Juudas pelastuu. Ei Jeesus epäonnistunut varjelemaan ja suojelemaan Juudasta. Jeesus rukoilee tässä isältä sitä, että hän varjelisi. Ja mikähän mahtaa olla se todennäköisyys, että isä vastaa kieltävästi pojan pyyntöön. Poika nimittäin tuntee isän tahdon ja sitten rukoilee aina isän tahdon mukaisesti. Olisiko se todennäköisyys vaikka nolla? Toisin sanoen, kun poika rukoilee isältä, että hän varjelisi omansa ja että hänen omansa olisivat yhtä, niin se tapahtuu. Ei ole vaihtoehtoja. Mutta nyt minä tulen sinun tykösi ja puhun tätä maailmassa, että heillä olisi minun iloni täydellisenä heissä itsessään. Minä olen antanut heille sinun sanasi ja maailma vihaa heitä, koska he eivät ole maailmasta, niin kuin en minäkään maailmasta ole. En minä rukoile, että ottaisit heidät pois maailmasta, vaan että sinä varjelisit heidät pahasta. He eivät ole maailmasta, niin kuin en minäkään maailmasta ole. Pyhitä heidät totuudessa, sinun sanasi on totuus. Niin kuin sinä olet lähettänyt minut maailmaan, niin olen minäkin lähettänyt heidät maailmaan, ja minä pyhitän itseni heidän tähtensä, että myös he olisivat pyhitetyt totuudessa. Jeesus pyytää tässä lisää asioita isältä. Varjele heidät pahasta. Pyhitä heidät totuudessa. Isä ei vastaa ei. Jos sä oot Jumala oma, niin isä varjelee sut pahasta. Isä pyhittää sut totuudella. Se on väistämätöntä, se on välttämätöntä. Ei ole vaihtoehtoja, vaan niin tapahtuu. Mutta en minä rukoile ainoastaan näiden edestä, vaan myös niiden edestä, jotka heidän sanansa kautta uskovat minuun. Että he kaikki olisivat yhtä niin kuin sinä, Isä, olet minussa ja minä sinussa. Että hekin meissä olisivat niin, että maailma uskoisi, että sinä olet minut lähettänyt. Eli jos ei ollut vielä selvää, tai jos joku yrittää muuta väittää, niin tämä Jeesuksen esirukous ei ole pelkästään apostolien puolesta, vaan sun ja mun puolesta. Me olemme niitä, jotka heidän sanansa kautta uskomme Jeesukseen. Jeesus rukoilee tässä meidän puolesta. Joten kaikki, mitä Jeesus on pyytänyt isältä tässä, niin hän on pyytänyt meille.
Siten kaikki tuo on myös totta meille, koska isä ei vastaa Jeesukselle ei kuin Jeesus mukaan ja isän tahdon mukaisesti. Ja kaikki Jumalan omat, olipa he sitten luterilaisia tai helluntailaisia tai kalvinisteja tai ihan mitä tahansa, kaikki he ovat yhtä. Piste. Se on meidän keskinäisiä kinasteluita suurempi hengellinen todellisuus. Eikä me olla yhtä ainoastaan toistemme kanssa, vaan myös kaikkien pyhien kanssa, kaikkina maailman aikoina. Mä mainitsin, että tätä kutsutaan ylipapilliseksi rukoukseksi. Ja Tomu aikaisemmin lukeman roomalaiskirjan kohdan mukaan Jeesus rukoilee puolestamme. Se ei ole mitään randomia eikä sattumaa, vaan Jeesus Kristus toimittaa kansansa puolesta ylipapillista pappispalvelusta. Hebrealaiskirjeen 7. luvun jakeesta 24. Mutta tällä, eli Jeesuksella, on katoamaton pappeus sen tähden, että hän pysyy iankaikkisesti, jonka tähden hän myös voi täydellisesti, eli kerta kaikkiaan, siten että työ ei jää kesken. Pelastaa ne, jotka hänen kauttaan Jumalan tykö tulevat, koska hän aina elää rukoillakseen heidän puolestaan. Sen kaltainen ylimmäinen pappi meille sopikin, pyhä, viaton, tahdoton, syntisistä erotettu ja taivaita korkeammaksi tullut, jonka ei joka päivä ole tarvis niin kuin ylimmäisten pappien ensiksi uhrata omien syntiensä edestä ja sitten kansan, sillä tämän hän teki kerta kaikkiaan uhratessaan itsensä. Sillä laki asettaa ylimmäisiksi papeiksi ihmisiä, jotka ovat heikkoja, mutta valan sana, joka on myöhäisempi kuin laki, asettaa pojan iankaikkisesti täydelliseksi tulleen. Esirukous kansan puolesta oli myös vanhan liiton pappien tehtävä, esimerkiksi 4. Mooseksen kirja luku 6, jakeesta 22. Ja nyt pitäisi tietää, mitä tuomo pitää. Arvokkaa. Ja Herra puhui Moosekselle sanoen, puhu Aaronille hän pojillensa ja sanoi, siunatessani israelilaisia, sanokaa heille. Herra, siunatkoon sinua ja varjelkoon sinua, Herra valistakoon kasvansa sinua, olkoon sinua armoni, Herra kääntäköön kasvansa sinun puolesi ja antakoon sinun rauhan. Näin he laskekoot minun nimeni israelilaisten ylitse ja minä siunaan heille. Kuvittele itse Herra Jeesus Kristus rukoilemassa sun puolestasi tuota. Ja kysymys kuuluu, kuinka sä erotat ylipapillisesta palveluksesta uhritoimituksen esirukouksen? Niitä ei saa erottaa toisistaan. Ne kuuluu erottamattomina samaan ylipapilliseen toimitukseen. Mutta Jeesuksen ylipapillisessa toimituksessa uhri on kertakaikkinen ja esirukous on iankaikkinen. Ja jos esirukouksen osalta on harvinaisen tarkkaan tuotu esille, kenen puolesta se on ja kenen puolesta se ei ole, niin eikö uhritoimituksen pätemislaajuus ole silloin sama, jos ja kun kerta esirukous ja uhritoimitus on erottamattomat osat ylipapillista toimitusta? Sieltä se rajattu sovitus taas pomppasi jälleen esille. Ei se tyhjistä tule. Ja tähän kaikki kulminoituu Jeesuksen ylipapillisen palvelustyön täydellisyyteen ja eheyteen. Ja minkä takia pitää Jeesuksen pelastustyö häväistä tällä tavalla, että aletaan vihjailla, että se ei olekaan täydellinen ja voimallinen toteuttamaan se tarkoitus, johon se oli suunniteltu? Eikö ajatuksenkin pitäisi kauhistaa jokasta, jolle Jumalan kunnia ja kirkkaus on tavoiteltava asia? Te ette ole ajatellut riittävän pitkälle, mitä siitä seuraa, että Jumalan kaikkivaltius pelastuksessa kielletään. Ja nyt kun mä oon paasunut ummet ja lammet, niin mä olen toivottavasti saanut luotua vähän perustaa sille, että on täysin raamatullista ja oikein uskoa, että kenet Jumala on päättänyt pelastaa, sen hän myös pelastaa, ja sillä sipuli. Ja mitä sitten pitää ajatella tästä Maunon konfliktiakeesta? Luetaan se vielä kerran huomattavasti laajemmassa kontekstissa, eli 2. Pietari luku 2, jakeesta 1. Mutta myös valheprofeettoja oli kansan seassa, niin kuin teidänkin keskuudessanne on olevan valheen opettajia, jotka salaa kuljettavat sisään turmiollisia haraoppeja, kieltävätpä Herrankin, joka on heidät ostanut, ja tuottavat itsellensä äkillisen perikadon. Eli tässä konteksti. Näistä tyypeistä jakeessa 22 on puhe valheopettajista, jotka salakuljettaa haraoppeja sisään seurakuntaan. Näistä Pietari toteaa, että parempi olisi heille ollut, etteivät he olisi tulleet tuntemaan vanhurskauden tietä, kuin että he sen tunnettuaan kääntyvät pois heille annetusta pyhästä käskystä. Kohta mä jatkan lukemista ja kannattaa vähän panna merkille, millä kaikilla tavoilla Pietari näitä henkilöitä kuvailee. Kovin kauniita sanoja hänellä ei ole heitä varten, mutta tässä jakeessa hän sanoo myös, että kieltävätpä Herrankin, joka on heidät ostanut. Mutta nyt meillä on ongelma, koska jos nämä ihmiset, joista on puhe, ei ole todellisia kristittyjä, vaan valhekristittyjä, ja muistetaan, että Jeesus on suorittanut ylipapillisen uhritoimituksen omiensa puolesta, eikä niiden puolesta, jotka ei ole hänen omiaan, niin miten voidaan sanoa, että Herra on heidät ostanut? Mitä sillä tarkoitetaan tässä, että Herra on heidät ostanut? Ja tästä jakeesta on kirjoitettu paljon, ja tässä olisi tosi paljon analysoitavaa.
Tämä on teksti, josta on esitetty monia eri tulkintoja. Se päällisin on tietenkin perus ei-kalvinistinen tulkintatapa, että Jeesus on heidät verellä ostanut ja maksanut kaikki heidän syntivelkansa, mutta silti he mahdollisesti joutuu helvettiin vielä kovempaa tuomiota kärsimään, kuin mitä jos he ei olisi koskaan uskoon tulleekaan. Että luopion tuomio on oleva kahta kauheampi siis. Mutta siihen pitäisi todeta sitten, että silloin Jeesus ei ole maksanut koko heidän syntivelkansa, vaan osa tulevista synneistä, eli luopumus ja sen jälkeen tehdyt synnit jäi maksamatta. Ja sinne meni universaali sovitus sitten sen silentiin. Mutta on muitakin tapoja ajatella tätä tekstiä, ja ehkä paras niistä mun mielestä on huomio, että Pietari saattaa tässä hyvinkin lainata vanhan testamentin tekstiä tarkalleen ottaen 5. Mooseksen kirja luku 32, jakeet 5-6. Siellä sanotaan, heidän menonsa oli paha häntä kohtaan, he eivät olleet hänen lapsiaan, vaan häpeä pilkku tuo nurja ja kierro sukupolvi. Niinkö sinä maksat Herralle, sinä houkka ja tyhmä kansa? Eikö hän ole sinun isäsi, joka sinut loi? Hän sinut teki ja valmisti. No, tässä ei puhuta ostamista mitään, mutta englanninkielisessä käännöksessä tämä ajatus tulee esille esimerkiksi King James. Is not he thy father that hath bought thee? Tai New American Standard. Is not he your father who has bought you? Mutta on myös ainakin yksi suomenkielinen käännös, josta tämä ajatus tulee esille, ja se on ylläri pylläri 1776 Biblia. Eikö hän ole sinun isäs ja sinun lunastajas, joka sinut luonut ja valmistanut on? No yhtä kaikki tämä kohta vahvistaa sitä käsitystä, joka joillakin kommentaattorilla on tästä Pietarin kirjeen jakeesta, että nämä ihmiset oli valheuskovia, eikä todellisuudessa pelastettuja. He väitti olevansa, ja se, että he oli tekemisissä kristiuskon kanssa, sai heidän elämässään aikaa ulkosta hyvää. Mutta koska heissä ei ollut sisäistä valoa, todellista hengellistä elämää, niin he lankesi vääryyteen ja palasi takaisin siihen turmiolliseen tuhoisaan elämänmenoon, jolta kristiusko ulkoisesti oli heidät säästänyt. Mutta jae 2. Ja moni on seuraava heidän irstauksiaan, ja heidän tähtensä totuuden tie tulee häväistyksi. Ja ahneudessaan he valheellisilla sanoilla kiskovat teistä hyötyä, mutta jo ammoisista ajoista heidän tuomionsa valvoo, eikä heidän perikatonsa torku. Heidän tuomionsa valvoo ammoisista ajoista. Johannes 3.18 sanoo, joka uskoo hänen, sitä ei tuomita, mutta joka ei usko, se on jo tuomittu, koska hän ei ole uskonut Jumalan ainokaisen pojan nimeen. Joka ei usko, sen tuomio valvoo ammoisista ajoista. Ja nämä ihmiset, joista tässä Pietarin kirjassa on kyse, he ei usko. Se tulee heistä ilmi. Ennemmin tai myöhemmin ulkokuori pettää, he paljastaa todelliset intressinsä ja motivaationsa uskossa taustalla. Ja silloin heistä tulee ilmi, että he ei todellisuudessa usko. Jatkuu jakaiset 4. Sillä ei Jumala säästynyt enkeleitä, jotka syntiä tekivät, vaan syöksi heidät syvyyteen, pimeyden kuiluihin ja hylkäsi heidät tuomiota varten säilytettäviksi. Eikä hän säästynyt muinaista maailmaa, vaikka varilikin Noan vanhuskauden saarnaajan ynnä 7 muuta, vaan antoi vedenpaisumuksen tulla jumalattomaan maailman päälle. Ja hän poltti poroksi Sodoman ja Gomorran kaupungit ja tuomitsi ne häviöön, asettaen ne varoitukseksi niille, jotka vast edes jumalattomasti elävät. Ja tässä Pietari alleviivaa sitä, mitä mä äsken sanoin. Jumalattomista tulee ilmi se, että he on jumalattomia. Hän puhuu entisaikojen jumalattomista, jotka Jumala tuhosi samassa asiayhteydessä niin näiden kanssa. Ja hän ei kuvaa heitä minä ex-uskovina, vaan jumalattomina ihan suoraan ja anteeksi pyytelemättä. Kuitenkin hän pelasti hurskaan Lootin, jota rietasten vaellus irstaudessa vaivasi. Sillä asuessaan heidän keskuudessaan tuo hurskas mies kiusaantui hurskaassa sielussaan joka päivä heidän pahain tekojensa tähden, joita hänen täytyy nähdä ja kuulla. Näin Herra tietää pelastaa jumaliset kiusauksesta, mutta tuomion päivään säilyttää rangaistuksen alaisina väärät. Ja varsinkin ne, jotka lihan jäljessä kulkevat saastaisissa himoissa ja ylen katsovat Herrauden. Jälleen Pietarilta kova kuvaava sana näistä henkilöistä, joista puhe on. He ovat vääriä, pahoja, epävanhuskaita. The wicked, the unrighteous, kuten enkunkieliset käännökset sen muotoilee. Jatkuu jakeen 10 lopusta. Nuo uhkarohkeat, itserakkaat, eivät kammo herjätä henkivaltoja, vaikka enkelitkään, jotka väkevyydeltään ja voimaltaan ovat suuremmat, eivät lausu heitä vastaan herjaavaa tuomiota Herran edessä. Mietipä tätä tekstiä, kun seuraavan kerran oot Jeissuksen nimessä sitomassa henkivaltoja. Mutta niin kuin järjettömät luonnostaan pyydystettäviksi ja häviämään syntyneet eläimet, niin joutuvat myös nämä, kun herjaavat sitä, mitä eivät tunne. Häviämään omaan turmeluksensa saaden vääryyden palkan. He pitävät nautintonaan elää päivänsä hekumassa, he ovat tahra ja häpeäpilkkuja,
He herkuttelevat petoksissaan, kemuillessaan teidän kanssanne. Huomaa, mitä Pietari sanoo. Tahra ja häpeäpilkkuja. Pietari käyttää ihan samaa kieltä kuin 5 Mooses 32 ja 5. Hän on lainannut tämän ajatuksen ihan suoraan sieltä. Heidän silmänsä ovat täynnä haureutta, eivätkä saa kylläänsä synnistä. He viekoittelevat horjuvia sieluja. Heillä on ahneuteen harjaantunut sydän. He ovat kirouksen lapsia. He ovat hyljänneet suoran tien. Ovat eksyneet ja seuranneet Bileamin, Beorin pojan tietä. Hänen, joka rakasti vääryyden palkkaa, mutta sai rikkomuksestaan ojennuksen. Mykkä Juhta puhui ihmisen äänellä ja esti profeetan mielettömyyden. Ahneuteen harjaantunut sydän. Ei sydän, jonka Jumalan henki on muuttanut. He ovat kirouksen lapsia, eivät Jumalan lapsia. He ovat hyljänneet suoran tien. No, miksi he on se hyljänneet? Onko psalmi 23 ja 3 totta heidän elämässä? Hän ohjaa minut oikealle tielle nimensä tähden. Eikö totuuden henki olekaan johdattanut heitä kaikkien totuuteen? Eikö Jumala olekaan varjellut heidän sydämiä ajatuksia, että pysyy Kristuksessa? No, ilmeisesti ei. No, entä milloin he on se hyljänneet? Alusta asti. He on tulleet Jeesuksen tykö vääristä syistä, väärästä voiton tavoittelusta käsin. Ja se ei tarkoita pelkästään rahallista voittoa, vaan se voi olla ihan mitä tahansa, minkä ihminen voi itsekkäiden päämääriensä täyttymykseksi laskea. Eikä he ole koskaan kääntyneet pahuudestaan ja kuolleet itsellensä ja nöyrtyneet Kristuksen herrauden edessä. Ja 17. Sellaiset ovat vedettömiä lähteitä ja myrskytuulen ajamia hattaroita ja pimeyden synkkyys on heille varattu. He ovat vedettömiä lähteitä. Juudan kirjassa on ihan sama ajatus. Juudas kutsuu vääriä opettajia vedettömiksi pilviksi. Ilman vettä ei ole elämää ja vesi kuvastaa hengellistä elämää ja osallisuutta pyhästä hengestä. Jeesus sanoo antavansa elävää vettä niille, jotka uskoo häneen. Hän sanoo, että niiden sisimmästä pulppuaa elävän veden virrat, mutta nämä tyypit on kuivia. Ei niin, että heidän elävän veden lähteensä on ehtynyt ja lakannut pulppuamasta. Heissä ei yksinkertaisesti ole elämää, eikä ole koskaan ollutkaan, vaan pelkkää kuivuutta ja kuolemaa. Jeesus sanoo, että ihminen ei elä ainoastaan leivästä, vaan jokaista sanasta, joka Jumalan suusta lähtee. Jumalan kirjoitettu sana on meidän hengellisen elämämme lähde. Jos Raamattu on kiinni, ei ole hengellistä elämää. Seurakunnassa voi meininki olla vaikka kuinka eläväistä ja ylistysmusa pauhata ja ihmiset huojuu palvona ilmapiirissä kädet kohotettuna silmät kiinni, mutta jos siellä ei saarnata Raamattua ja selitetä Raamattua ja varusteta ja ruokita Jumalan lampaita Raamatulla, se on kaikki kuollutta. Ja siinä, missä ulkoisesti pyhän tuntunen tai näköinen aktiviteetti voi olla kuollutta, voi myös uskon tunnustus olla valheellinen ja tunnustuksen tekevä ihminen olla todellisuudessa hengellisesti kuollut. Ja 18. Sillä he puhuvat pöyhkeitä, turhuuden sanoja ja viekoittelevat lihanhimoissa irstauksilla niitä, jotka tuskin ovat päässeet eksyksissä vaeltavia pakoon. Ja lupaavat heille vapautta, vaikka itse ovat turmeluksen orjia, sillä kenen voittama joku on, sen orja hän on. Tämä kuulostaa ihan tämän päivän menestysteologialta uskosanalaisilta. Sillä jos he meidän Herramme ja vapahtajan Jeesuksen Kristuksen tuntemisen kautta ovat päässeetkin maailman saastutuksia pakoon, mutta niihin taas kietoutuvat ja tulevat voitetuiksi, niin on viimeinen tullut heille ensimmäistä pahemmaksi. Parempi olisi heille ollut, etteivät olisi tulleet tuntemaan vanhurskauden tietä, kuin että sen tunnettuaan kääntyvät pois heille annetusta pyhästä käskystä. Heillä on tapahtunut, mitä tosi sananlasku sanoo, koira palaa oksennukselleen ja pesty sika rypyä rapakossa. No, mitä tarkoittaa toi, että ovat päässeet maailman saastutuksia pakoon? No, mä uskon, että sen voi ymmärtää siten, että kristiuskollaisilla elävällä uskolla, josta me uskovaiset olemme osallisia, on tiettyjä positiivisia ympäristövaikutuksia, joista myös ei-uskovaiset on osallisia. Voidaan myös ajatella sitä, että näillä tyypillä oli tietty motiivi tulla uskoon. Mä yritän selittää, mitä mä tarkoitan. Kuulee ihmisten todistavan siitä, miten heillä oli joku ongelmallinen elämäntilanne tai muu sellainen, ja sitten Jeesus tuli ja ratkaisi heidän ongelmansa, tai he meni Jeesuksen tykö ongelmansa kanssa, ja nyt se ongelma on ratkaistu, ja halleluja, Herra hyvä. Mutta kun se ongelma ei ole synti, eikä Jumalan viha syntiä kohtaan, eikä syyllisyys, eikä se, että on toivottomasti matkalla iankaikkisen kadotuksen ilman Jeesusta, anna mun olla loppuelämäni rikki ja raihnainen, kunhan mulla vaan on sut, Jeesus. Ei niin, vaan
on koko liuta maallisia ongelmia, olosuhteista kumpuavia tai itse aiheutettuja, joihin Jeesus on sitten ihmelääke. Ja kuinka ollakaan monille se toimii. Jeesus ratkoo ongelmat. Kun mä tulin uskoon, tapahtui positiivinen käänne. Tilanne ratkesi. Mutta onko sydämen tila käsitelty? Ei välttämättä. Ei sen mahdollisuutta oteta lukuun, että kun mä tulin uskoon, mä jäin yksin. Kukaan ei halunnut enää mitään tekemistä mun kanssa. Kaikki vihaa nyt mua. Vaimo jätti, sanoi pimahtaneeksi. Ei ole kustannusten laskemista, ei ristin kantamista, eikä itselle kuolemista. On tultu Jeesuksen luo väärästä syystä. Se on menestysteologiaa ja paljon hienovaraisempaa sellaista, kuin mitä se räikee aina 10-100 osasta. Raamatussa on yksi hyvä esimerkki, jossa osallisena ovat ketkäpä muutkaan kuin Pietari ja mun kaukainen kaimani Simon, taikuri. Apostolien teot luku 8, jakeista 12-24. Mutta kun he nyt uskoivat Filippusta, joka julisti evankeliumia Jumalan valtakunnasta ja Jeesuksen Kristuksen nimestä, niin he ottivat kasteen sekä miehet että naiset, ja Simon itsekin uskoi, ja kasteen saatuaan hän pysytteli Filippuksen seurassa, ja nähdessään ihmeitä ja suuria voimallisia tekoja hän hämmästyi. Mutta kun apostolit, jotka olivat Jerusalemissa, kuulivat, että Samaria oli ottanut vastaan Jumalan sanan, lähettivät he heidän tykönsä Pietarin ja Johanneksen ja tultuaan sinne. Nämä rukoilivat heidän edestään, että he saisivat pyhän hengen, sillä hän ei ollut vielä tullut yhteenkään heistä, vaan he olivat ainoastaan kastetut Herran Jeesuksen nimeen. Silloin he panivat kätensä heidän päällensä ja he saivat pyhän hengen, mutta kun Simon näki, että henki annettiin niille, sille, jonka päälle apostolit panivat kätensä, toi hän heille rahaa, sanoen, antakaa minullekin se valta, että kenen päälle minä käteni panen, se saa pyhän hengen. Mutta Pietari sanoi hänelle, menkö rahasi sinun kanssasi kadotukseen, koska luulet Jumalan lahjan olevan rahalla saatavissa. Ei sinulla ole osaa eikä arpaa tähän sanaan, sillä sinun sydämesi ei ole oikea Jumalan edessä. Tee siis parannus, käänny tästä pahuudestasi, rukoile Herraa, jos ehkä vielä sinun sydämesi ajatus sinulle anteeksi annetaan. Sillä minä näen sinun olevan täynnä katkeruuden sappea ja kiinni vääryyden siteissä. Niin Simon vastasi ja sanoi, rukoilkaa tee minun edestäni, Herraa, ettei minulle tapahtuisi mitään siitä, mitä te olette sanoneet. No mä en tiedä nyt, oliko kyseessä tuossa tilanteessa joku erityinen hengeltä saatu näkykyky, mutta oli miten oli, niin Pietari näki suoraan ton tyypin läpi. Sä et ole pelastettu. Niinhän sanoo tolle tyypille, josta Luukas on vastikään kirjoittanut, että hän uskoi ja otti sitten vielä kastenkin. Mutta tämä Simonin usko ei ollut pelastavaa uskoa. Hänellä oli omat motiivinsa, eikä kukaan epäily häntä tai hänen motiivejaan, kun hän tunnusti uskovansa ja halusi ottaa kasteen. Eikä sellaisia ole syytäkään. Mutta nopeastipä hän uskosta luopui ja menetti pelastuksensa, kun vaan avasi suunsa ja päästi sieltä tuommoisen sammakon. Mutta kun siitä ei ole kyse, vaan Pietari tunnistaa hänet sellaisena kuin hän on. Valheuskovana, ei Jumalan lapsena, ei koskaan pelastettuna ja vääristä motiivista uskoa tunnustuvana. Häneen vetos apostolien ihmeet, jotka oli hienompia ja todellisempia kuin hänen taikatemppunsa. Ja siten ne samat ihmeet, jotka vakuutti toisille, että näiden miesten kautta puhuu Jumala, tuomitsi Simonin. Ja siitä on kyse sanalaskussa, jota Pietari siteeraa, koira palaa oksennukselleen ja pesty sika rypee rapakossa. Todelliset värit tulee näkyviin. Asioiden todellinen tila tulee ilmi. Elukka menee ja elukka tekee, mitä elukka tekee, koska elukka se on. Possut tykkää peuhota ravassa, se on niille luonnollista. Koirat tykkää kaikesta, mikä haisee raanolta, se on niille luonnollista. Uudesti syntymätön kyllästyy näyttelemään uskovaista ja menee takaisin maailmaan. Se on sille luonnollista. Ja mä en hauku tässä uudesti syntymättömiä eläimiksi, kuten ei Pietarikaan tee, mutta pointti on se, että kukin tekee luontosen mukaan. On luonnon vastaista uudesti syntymättömältä elää Jumalan tahdon mukaista elämää. Se ulkoinen hyvä vaikutus, mikä evankeliumilla voi olla myös uudesti syntymättömien ihmisten elämässä, on kuin sikojen pesua. Siat on silti sikoja, ja ne tekee sikojen juttuja, ja kohta ne on rapasia uudelleen. Jotenka, kun tässä sanotaan, että parempi olisi heille ollut, etteivät olisi tulleet tuntemaan vanhurskauden tietä, kuin että sen tunnettuaan kääntyvät pois heille onnusta pyhästä käskystä, niin mä uskon sen voitavan ymmärtää siten, että siinä puhutaan pintapuolista tuntemista. He ovat tulleet Jeesuksen tykö väärästä syystä. Heille on osoitettu vanhurskauden tie ja sanottu, että tämä on totuus. Ja silti he kääntyy pois heille onnusta pyhästä käskystä kääntyy pois synneistä ja uskoa. He väittää tuntevansa Jeesuksen. He väittää, että Jeesus on heidät ostanut. Mutta todellisuudessa niin ei ole. Koska vaikka he ulkoisesti tunnustaa uskoa Jeesukseen, sisäisesti he on hylänneet evankeliumia. Ja se tulee ennen pitkää ilmi kaikenlaisena laittomuutena ja luopumuksena. Ja kenelle on paljon annettu, siltä myös paljon vaaditaan.
ja siksi rangaistuskin on ankarampi näille. Parempi olisi sellaiselle olla koko elämä jossakin Papuan perämättässä evankeliumia kuulematta, kuin että hän sen kuultuaan se hylkää. Raamattu monissa kohdin kehottaa meitä parannukseen. Itse asiassa läpi Raamattu, jos tutkitaan Uutta testamenttia. Jos ihmisen ei olisi mahdollista kadottaa pelastustansa, joutua eksymykseen ja lopulta iankaikkiseen kadotukseen, kerran oltuaan Jumalan hengen johdattavana, kerran oltuaan pelastuksen sisällä, niin suurin osa Uudesta testamentista joutaisi roskiin. Kaikki ne varoitukset, että älkää eksy, kun moni tulee ja eksyttää teitä, niin kaikki nämä joutaisivat romukoppaan. No eipäs. En mä nyt vaan ymmärrä tätä ihmeellistä logiikkaa tässä. Tässä ei oteta lainkaan huomioon sitä, että Jumala toimii ihmisten elämässä ulkoisia välineitä käyttämällä. Sano, miten voi Jumalasta oppia tietämään mitään ja miten voi Jumalaa oppia tuntemaan ilman Raamattua? Ei se ole mikään automaatio. Vaikka Jumala voisi manifestoitua jokaiselle maailman ihmiselle sellaisella tavalla, että joka Iikka tuntisi hetkessä Jumalan täydellisesti, niin hän ei nyt vaan toimi niin, vaan hän toimii tämmöisen opuksen kautta, jossa on paljon tekstiä ja jonka lukemisessa, opiskelussa ja tulkitsemisessa pitää nähdä vaivaa. Ja Jumalan tuntemisessa ei ole oikoteita, eikä se tapahdu jotenkin mystisesti sisäisten tuntemusten kautta. Eikä myöskään ole mitään instant pyhitystä, jolla Jumala tekee meidät täydellisen pyhiksi silmänräpäyksessä, vaan siihenkin hän käyttää ulkoisia välineitä. Ei me aleta vaan yhtäkkiä uskon tuntuamme elämään täydellisen pyhää elämää ilman yhtään syntiä ja vääriä motiiveita, vaan sanan kautta Jumala toimii siinäkin ja tuo meistä pintaan kaiken maailman asioita. Ja se on karu huomata, miten paljon pahuutta ja pimeyttä ja syntiä meikäläisessä voi olla ja asustaa. Ei se helppoa ole, vaan se voi olla jopa todella tuskallista. Eikä uskossa pysyminenkään ole mikään semmoinen, että sitä nyt vaan selittämättömästi pysyy uskossa juttu, vaan siihenkin Jumala käyttää ulkoisia apuvälineitä ja se on aina se sama apuväline, se on Jumalan kirjoitettu sana. Jumala ei nyt vaan toimi siten, että uskoon tultua ihminen automaattisesti ei eksy ja piste, vaan Raamatun käskyjen, kehotusten ja varoitusten kautta Pyhä Henki ohjaa ihmistä. Ihan samalla tavalla, kun Jumala antaa ihmiselle sen, että hän uskoo ja tekee parannuksen, niin Jumala myös antaa ihmiselle sen, että hän ottaa vaarin siitä, mitä Raamattu sanoo. Jeesus sanoo, että hänen lampaansa kuulevat hänen äänensä. Ja Raamatun sana on paimenen ääni. Niin, mutta entä jos lammas ei kuule? Lampaat kuulevat hänen äänensä. Niin, mutta entä jos lammas kapinoi? Lampaat kuulevat hänen äänensä. Niin, mutta entä jos lammas ihan mitä tahansa? Lampaat kuulevat hänen äänensä. Sitä ei muuta mikään, eikä kukaan. Lampaalle on ominaista ja luonnollista kuulla paimenen ääni, ottaa sitä vaaria ja seurata sitä. Eikä siinä kaikki, vaan Jeesus sanoo myös, että lampaat eivät seuraa vieraan ääntä. Ei Raamatusta mitään jouda romukoppaa. Miten paimenta voi seurata, jos ei kuule paimenen ääntä? Ja miten paimenen ääntä voi kuulla, jos paimen ei kutsu? Kirjoitetun sanan kautta, sen varoitusten, käskyjen, kieltojen ja kehotusten kautta hyvä paimen Jeesus Kristus kaitsee lampaitaan. Ja siitä tunnistaa lampaan, että lammas kuulee paimenen äänen. Se antaa myös semmoisen väärän pelastusvarmuuden siinä, että ihminen ajattelee niin, että hänen omalla elämänsä ja valinnoillaan enää tästä eteenpäin ei ole mitään merkitystä. Ja niinhän me kalvinistit emme usko, joten me voidaan yhdessä Maunon kanssa puida nyrkkiä ja huutaa, että buu, sille harhaopettajien ryhmälle, joka opettaa tällä tavalla, koska sellaisia on. Ja sinällään mä ymmärrän tämän Maunon huolen tässä, koska tätä meidän aikaa leimaa evankeliumi ilman Jumalan vihaa, ilman tuomiota, ilman syntiä. Se on pelkkä Jumalan rakkautta ja kukkaistuoksu. Ja se on kädennostoa ja syntisen rukausta ja Jeesuksen pyytämistä sydämeen ja monia muita epäraamatullisia juttuja. Harvoin on nykyään se evankeliumi, jota saarnataan, sen kuulosta kuin miten apostolit sitä saarnasi. Se ei haasta ketään, se ei loukka ketään. Sellaiseen yhdistettynä ajatus siitä, että kättä nostamalla on pääsylippu leimattu ja täyspaikka taattu, niin se on todella tuhoisa. Mutta kun Raamattu sanoo, että hedelmistä puu tunnetaan. Raamattu sanoo, että joka on Kristuksessa on uusi luomus. Raamattu sanoo, että jotta voi päästä sille taivasta valtakuntaan, täytyy uudesti syntyä ensin. Raamattu sanoo, että voidakseen kuulla paimenen äänen on oltava lammas. Uudesta luomuksesta ei voi koskaan tulla enää vanhaa luomusta, koska vanha on kadonnut. Yhtä vähän kuin voi tulla luonnollisesti syntymättömäksi jälleen, voi ihminen tulla jälleen uudesti syntymättömäksi. Lammas ei muutu vuoheksi, eikä vuohi lampaaksi. Ja kaikessa on kyse siitä, mistä tunnistaa uuden luomuksen uudesti syntyneen ihmisen. Mistä tunnistaa lampaa? Mistä tunnistaa todellisen pelastavan uskon?
siitä, että se kestää, se tuottaa hedelmää. Se ei ainoastaan pukkaa vähän vihreitä vartta ja kuole sitten auringonpahteessa, koska sillä ei ole juurta, vaan se tuottaa hedelmää ja puutarhuri on siihen tyytyväinen. Eikä paimen ole välinpitämätön lampaidensa suhteen, vaan jokaisen eksyneen hän hakee takaisin. Eikä puutarhuri laiminlyö puutarhansa eikä päästä sitä villiintymään, vaan jokaisen oksan, joka kantaa hedelmää, hän puhdistaa. Eikä isä ole välinpitämätön rakkaudeton lapsia kohtaan, vaan jokaisen kurittomana hän pistää kuriin ja kasvattaa nuhteettomaksi kunnialliseksi ja eräänä päivänä antaa tälle perintönsä hoidettavaksi. Mistä tunnistaa väärä uskon? Siitä, että se ei kestä. Se kuihtuu. Se ei tuota hedelmää. Usko, jonka voi hylätä tuosta vaan omasta halusta ja päätöksestä, ei ole taivasta lahjaksi annettu usko. Ja iankaikkinen elämä, joka lakkaa olemasta iankaikkinen elämä, ei ollut missään vaiheessa iankaikkinen elämä. Ja uusi luomus, joka palaa takaisin vanhaa olemaan taas vanha luomus, ei ollut koskaan uusi luomus. Ja Jumalan lapsi, joka lakkaa olemasta Jumalan lapsi, ei todellisuudessa koskaan ole ollut Jumalan lapsi. Ja tässä ei pidä sekoittaa sitä, ettekö me emme voisi olla varmoja pelastuksia. Kyllä me voimme olla varmoja paljonannuksista pelastuksista, kun me ollaan Herrassa ja henki yhdessä todistaa meidän henkilön kanssa. Kyllä minä olen Jumalan lapsi, kiitos Herralle. Ai, vastahan sä sanoit pari videoa sitten, että ei ole sanottua, että me kestämme loppuun asti. No, mitä iloa on tänään tietää olevansa Jumalan lapsi, kun huomista ei voi olla varma? Jumala lähettää väkevän eksytyksen, niin, ja minäkin voin siihen sitten eksyä. Ja se oli sitten lorun loppu vai? Jumala vaan summa mutikassa harventelee lastensa rivejä eksytyksellä vähän väliä. Kummalla nyt on sietämätön jumalakuva. Mutta tuo mitä Maunu sanoo on ihan totta, koska se on suoraan Raamatusta. Se on roomalaiskirjan 8. luvun 16. jae. Henki itse todistaa meidän henkemme kanssa, että me olemme Jumalan lapsia. Mutta kun ei tämä ole mikään irrallinen totuus. Tämä liittyy johonkin. Mihin? Mihin varmuus pelastuksesta ja vakuuttuneisuus siitä, että on Jumalan lapsi, niin mihin se perustuu? Se perustuu Pyhän Hengen työhön meissä. Roomalaiskirjan 8. luku on Pyhän Hengen luku. Koskee Pyhän Hengen työtä uskovasi ihmisen elämässä. Niin ei nyt siis ole mitään kadotustuomiota niille, jotka Kristuksessa Jeesuksessa ovat, sillä elämän hengen laki Kristuksessa Jeesuksessa on vapauttanut sinut synnin ja kuoleman laista. Elämän ja hengen laki. Se on uusi laki. Kristuksen laki, se on parempi kuin Mooseksen laki, joka osoittaa synnin ja tuottaa synnin perusteella kuolema. Jae 3. Sillä mikä laille oli mahdotonta, koska se oli lihan kautta heikoksi tullut, sen Jumala teki lähettämällä oman poikansa syntisen lihan kaltaisuudessa ja synnin tähden ja tuomitsemalla synnin lihassa, että lain vanhurskaus täytettäisiin meissä, jotka emme vailla lihan mukaan, vaan hengen. Eli Jeesus tuli ihmiseksi täyttääkseen ihmisenä lain vaatimukset ja kantaakseen ihmisenä sen rangaistuksen, mikä ihmiselle lain rikkomista kuuluu. Ja sen ansiosta meille, jotka olemme Kristuksessa osana uutta luomakuntaa, on hyväksi luettu Kristuksen ansio lain vanhurskauden täyttäjänä. Ja meillä, jotka olemme Kristuksessa, on Pyhä Henki ihan jokaisella. Ja siten me vaellamme hengen mukaan. Jae 5. Sillä niillä, jotka elävät lihan mukaan, on lihan mieli, mutta niillä, jotka elävät hengen mukaan, on hengen mieli. Sillä lihan mieli on kuolema, mutta hengen mieli on elämä ja rauha. Sen tähden, että lihan mieli on vihollisuus Jumalaa vastaan, sillä se ei alistu Jumalan lain alle, eikä se voikaan. Jotka lihan vallassa ovat, ne eivät voi olla Jumalalle otolliset. Eli meillä, joilla on Pyhä Henki, eli jokaisella, joka on Kristuksessa, on automaattisesti uudistettu mieli, hengen mieli. Pyhän Hengen mukaisesti toimiva ja ajatteleva mieli. Mutta niillä, jotka ei ole Kristuksessa ja joilla ei siten ole Pyhä Henkeä, on automaattisesti lihan mieli. Se on tavallinen, normaali, lihallinen ihmisen mieli, jolloin jokaisella uudistisyntymättömällä luonnosta on. Ja se mieli haluaa luonnollisia lihallisia asioita ja sen motiivina on kaikessa palvella itseä eikä Jumalaa. Jokainen uudistisyntymätön on myös Jumalan vihollinen, koska lihan mieli on vihollisuus Jumalaa vastaan. Yksikään lihallinen ihminen ei kykene alistumaan Jumalan lain alle. Yksikään lihavallassa oleva uudistisyntymätön ei kykene missään, mitä tekee, olemaan Jumalalle otollinen, eikä tekemään mitään Jumalalle mielestä. Ja kysymys kuuluu, ovatko usko ja parannuksen teko Jumalalle mieleen? Vastaus, ovathan ne. Tämä on jälleen yksi perustelu sille, että uudistussyntyminen edeltää uskoa. Voidakseen olla Jumalalle otollinen uskossa ja parannuksessa, täytyy ihmisellä ensin olla hengen mieli. Ne, joilla on lihan mieli, ei kykene uskomaan eikä tekemään parannusta. Se on heille kaikin tavoin mahdotonta, siksi tarvitaan yliluonnollinen vastustamaton Pyhän Hengen armoteko uudistussyntyminen, jonka jälkeen ihminen saa lahjaksi uskon ja parannuksen,
parannuksen, joka on metanoia, mielenmuutos. Hengen mieli saadaan lahjaksi Jumalalta. Ihmisen osuus omassa uskontulossa on edelleenkin täyspyöreä nolla. Kaikki usko, parannus ja pyhitys on uuden luomuksen luonnollisia reaktioita siihen, mitä Jumala on jo heissä tehnyt. Ja 9. Mutta te ette ole lihan vallassa, vaan hengen, jos kerran Jumalan henki teissä asuu. Mutta jolla ei ole Kristuksen henkeä, se ei ole hänen omansa. Tämä on vastaansanomaton ja kiistämätön tosiasia jokaisen uskovaisen elämässä. Tämä seikka erottaa pelastetun ja pelastumattoman toisistaan. Jos sä oot Kristuksen oma, sulla on Kristuksen henki. Jos sulla ei ole Kristuksen henkeä, sä et ole hänen omansa. Ei sitä tarvi ihmetellä, että joskus on uskottu, ja jotkut uskoo vieläkin, että jos ei puhu kielillä, ei ole pelastettu. Koska jos ajatellaan, että kielellä puhuminen on merkki siitä, että joku on saanut pyhän hengen, niin tätä kohtaa ei oikein voi millään muulla tavalla ajatella. Mutta onneksi kielellä puhuminen ei ole merkki siitä, että joku on saanut pyhän hengen, vaan se, että joku uskoo, on merkki siitä, että hän on saanut pyhän hengen. Ja että pyhä henki on aloittanut työn hänessä, työn, joka ei jää kesken. Ja 10. Mutta jos Kristus on teissä, niin ruumis tosin on kuollut synnin tähden, mutta henki on elämä vanhuskauden tähden. Jos nyt hänen henkensä, hänen, joka herätti Jeesuksen kuolleista, asuu teissä, niin hän, joka herätti kuolleista Kristuksen Jeesuksen, on eläväksi tekevä myös teidänkin kuolevaiset ruuminne henkensä kautta, joka teissä asuu. Eli tässä Paavali puhuu ruumiin lunastuksesta viimeisenä päivänä. Tällä hetkellä meidän jokaisen ruumis on kuollut, eli se on kuolevainen, se kuolee eräänä päivänä, tavallaan se kuolee joka päivä vähän. Joka päivä kuolee aivosoluja, ja joka päivä tämä ruumis on asteen raihnaisempi, rikkinäisempi, hitaampi kuin edellispäivänä. Se tekee hidasta kuolemaa. Mutta pyhän hengen kautta, joka meissä asuu, tämä ruumiskin tehdään vielä eläväksi ylösnousemuspäivänä. Jae 12. Niin me siis, veljet, olemme velassa, mutta emme lihalle, lihan mukaan eläksemme, sillä jos te lihan mukaan elätte, pitää teidänkin kuoleman, mutta jos te hengellä kuoletatte ruumiin teot, niin saatte elää. No, nyt näyttäisi taas siltä, että aikamoinen taakka on lastettu harteille elää hengen mukaan ja hengellä kuolettaa lihan teot, mutta seuraava jae, eli jae 14, kertoo, minkä ansiosta se onnistuu. Sillä kaikki, joita Jumalan henki kuljettaa, ovat Jumalan lapsia. Tämä on ihan samanlainen ajatus kuin Filippiläiskirjan toisessa luvussa, 12.13 jae. Siis rakkaani, samoin kuin aina olette olleet kuuliaiset, niin ahkeroikaa, ei ainoastaan niin kuin silloin, kun minä olin teidän tykönänne, vaan paljon enemmän nyt, kun olen poissa, pelolla ja vavistuksella, että pelastuisitte. No siinä sä näet. Pitää nähdä vaivaa, kilvoitella ahkeroina, tehdä työtä pelastuksen eteen, ettei sitä vaan menetä. Ai jaa. Sillä Jumala on se, joka teissä vaikuttaa sen tahtomisen, sekä tahtomisen että tekemisen, että hänen hyvä tahtonsa tapahtuisi. Jumala vaikuttaa meissä sen, että kilvoitellaan ja ahkeroidaan pelastuksen eteen. Ihan samalla tavalla se, että henki meitä johdattaa, saa meissä aikaan väistämättä ja ilman poikkeuksia sen, että emme enää elä lihan mukaan, vaan kuole tämän lihan teot hengellä. Kun joku sitten luopuu uskosta, menee takaisin maailmaan eikä halua enää mitään tekemistä Jeesuksen kanssa, niin mitä ihmettä oikein tapahtuu? Lakkasko Jumala vaikuttamasta tahtomista ja tekemistä? Lakkasko pyhä henki johtamasta? Meidän uskoelämämme kestäminen on riippuvainen molemmista asioista. Mutta jae 15. Sillä te ette ole saaneet oruuden henkeä ollaksenne jälleen pelossa, vaan te olette saaneet lapseuden hengen, jossa me huudamme Abba, isä. Henki itse todistaa meidän henkemme kanssa, että me olemme Jumalan lapsia. Ja miten henki todistaa? Jotenkin sisäisestikö? Huomaa nyt tässä se, että edelleenkään sanaa ja henkeä ei saa koskaan erottaa toisistaan. Johannes kirjoittaa tällä tavalla, ensimmäinen Johanneksen kirje, luku 5, jake 1-3. Jokainen, joka uskoo, että Jeesus on Kristus, on Jumalasta syntynyt, ja jokainen, joka rakastaa häntä, joka on syntynyt, rakastaa myöskin sitä, joka hänestä on syntynyt. Siitä me tiedämme, että rakastamme Jumalan lapsia, kun rakastamme Jumalaa ja noudatamme hänen käskyjensä. Sillä rakkaus Jumalaan on se, että pidämme hänen käskynsä, ja hänen käskynsä eivät ole raskaat. Uudesti syntyminen tulee esille rakkautena Jumalaan, ja Johannes määrittelee, mitä rakkaus Jumalaan tarkoittaa, mitä se on. Johannes käytännössä toistaa sen, mitä Jeesus sanoo Johanneksen evankeliumi luku 13, jakeet 34-35. Uuden käskyn minä annan teille, että rakastatte toisianne niin kuin minä olen teitä rakastanut, että tekin niin rakastatte toisianne. Siitä kaikki tuntevat teidät minun opetuslapsikseni, jos teillä on keskinäinen rakkaus. Henki todistaa siis meille Raamatun kirjoitetun sanan kautta, että me olemme Jumalan lapsia, koska Raamattu tuo esille, miltä se näyttää, että joku on Jumalan lapsi ja mistä Jumalan lapsen tunnistaa. Jae 17. Mutta jos olemme lapsia, niin olemme myöskin perillisiä.
Jumalan perillisiä ja Kristuksen kanssa perillisiä, jos kerran yhdessä hänen kanssaan kärsimme, että me yhdessä myös kirkastuisimme. Eli lapsina meillä on perintöosa, eikä se mene niin, että yhtäkkiä vain syystä tai toista Jumala tekee lapsensa perinnöttömiksi, vaan hän on antanut tuon perintöosan vakuudeksi pyhän hengen, kuten Paavali kirjoittaa Efesolaiskirjeessä, luku 1 ja 11.14. Hänessä me myös olemme saaneet perintöosan, ollen siihen edeltä määrätyt hänen aivoitustensa mukaan, hänen, joka vaikuttaa kaikki oman tahtonsa päättämän mukaan, että me olisimme hänen kirkkautensa kiitokseksi, me, jotka jo edeltä olimme panneet toivomme Kristukseen. Hänessä on teihinkin, sitten kun olitte kuulleet totuuden sanan, pelastuksen ja evankeliumin uskoviksi tultuanne pantun luvatun pyhän hengen sinetti, sen, joka on meidän perintömme vakuutena, hänen omaisuutensa lunastamiseksi, hänen kirkkautensa kiitokseksi. Eli paitsi, että meille on perintönsä valmistettu, niin meidät on myös edeltä määrätty siihen. Ja pyhä henki on annettu sinetiksi, vakuudeksi, pantiksi, varmistukseksi tekemään työtä sen eteen, että me Jumalan lapsina saamme tuon perinnön sitten osaksemme eräänä päivänä. Ja jos pyhä henki epäonnistuu työssään jonkun kohdalla, jos tuo sinetti murtuu, jos vakuus ei riitä, niin mitä? Hänen kirkkautensa saa kolauksen. Ja se ei missään nimessä käy. Jumala ei siedä sitä. Hän on tarkka kirkkaudestaan. Pelastus on hänen armonsa kirkkauden kiitokseksi. Mieti nyt oikeasti. Hänen armonsa on hänen kirkkautensa. Hänen kirkkautensa tulee ilmi hänen armossaan. Muistelepa, mitä tapahtuu, kun Mooses pyysi saada nähdä Jumalan kirkkauden. Miten Jumala ilmoitti itsensä? Minä olen armollinen, kenelle olen armollinen ja armahdan, ketä armahdan. Jumalan kirkkaus on siinä, että hän vapaasti kohdistaa pelastavan armonsa, kehen tahtoo. Sillä minä päätän, että tämän nykyisen ajan kärsimykset eivät ole verrattuvat siihen kirkkauteen, joka on ilmestyvä meihin. Sillä luomakunnan harras ikävöitsiminen odottaa Jumalan lasten ilmestymistä, sillä luomakunta on alistettu kotavaisuuden alle, ei omasta tahdostaan, vaan alistajan, kuitenkin toivon varaan, koska itse luomakuntakin on tuleva vapautetuksi turmeluksen orjuudesta Jumalan lasten kirkkauden vapauteen. Sillä me tiedämme, että koko luomakunta yhdessä huokaa ja on synnytystuskissa hamaan tähän päivän asti, eikä ainoastaan se, vaan myös me, joilla on hengen esikoislahja. Mekin huokaamme sisimmässämme odottaen lapseksi ottamista meidän ruumiimme lunastusta. Sillä toivossa me olemme pelastetut, mutta toivo, jonka näkee täyttyneen, ei ole mikään toivo. Kuinka kukaan sitä toivoa, minkä näkee? Mutta jos toivomme, mitä emme näe, niin me odotamme sitä kärsivällisyydellä. Eräänä päivänä siis koko luomakunta vapautuu synnin kirouksesta. Ja 26. Samoin myös henki auttaa meidän heikkoutamme, sillä me emme tiedä, mitä meidän pitää rukoilemaan, niin kuin rukoilla tulisi, mutta henki itse rukoilee meidän puolestamme sanomattomilla huokauksilla, mutta sydänten tutkija tietää, mikä hengen mieli on, sillä henki rukoilee Jumalan tahdon mukaan pyhien edestä. Ja tällä tekstillä ei ole sitten tykkänään mitään tekemistä kielellä puhumisen kanssa. Tässä ei ole kyse siitä, että sitten kun omat sanat loppuu kesken, niin sitten rukoillaan kielillä. Niin henki sitten mukaan siinä sitten jotenkin rukoilee. Ei, vaan tässä on kyse siitä, että me rukoilemme väärin, itsekkäästi, vastoin Jumalan tahtoa. Ja pyhä henki toimii rajapintana meidän ja Jumalan välissä siten, että hänen vaikutuksestaan ja hänen avullaan meidän rukouksemme kelpaa Jumalalle. Henki rukoilee meidän puolesta siten, että me emme sitä kuule. Ja hän rukoilee meidän puolestamme aina Jumalan tahdon mukaisesti. Ja pyhä henki on meidän rukouksille vähän niin kuin autotuneen epävireiselle laululle. Ja sitten jae 28. Mutta me tiedämme, että kaikki yhdessä vaikuttaa niiden parhaaksi, jotka Jumalaa rakastavat, niiden, jotka hänen aivoituksensa mukaan ovat kutsutut. Ja mikä sitten tulee? Pelastuksen kultainen ketju. Koko heilahoito, jota mä oon käsitellyt jo kahdella videolla. Ja kaikki, mitä mä olen tässä lukenut ja selittänyt, kulminoituu siihen. Se on seurausta siitä, mitä pyhä henki tekee. Ja se on pyhä hengen työn tarkoitus. Mutta tämä ei tarkoita sitä, että mä voin turvallisesti mennä mihin tahansa ja ajatella, että kyllä se tuo Jumalasta lopulta hoitaa sieltä. No, mitä mieltä sä oot sitten siitä, että onko Jumalan lapselle ominaista mennä ihan minne tahansa? Istua, kussa pilkkaat istuvat. Ihminen, jonka kohdalla pitäisi olla totta se, että pyhä henki johtaa kaikkeen totuuteen, menee sinne ja viihtyy siellä, missä ei totuutta ole. Ei usko iankaikkiseen pelastusvarmuuteen altista semmoiselle, vaan mieltymys valheeseen ja omituiset epäraamatulliset käsitykset siitä, miltä kristiuskon pitäisi näyttää. Ja
miten seurakunnan tulisi toimia, ne altistaa semmoiselle. Kyllä myös Jumalan lapsi voi eksyä, mutta Jumala tuo eksytyksestä pois. Ja mä uskon, että myös tahallaan tulella leikkivät omansa Jumala laittaa kuriin omalla tavallaan ennemmin tai myöhemmin. Kyllä he sormensa siinä polttaa, mutta oppivatpa siitäkin sitten. Mutta joistakin ulkoisesti kristityistä, jotka sillä tulella lähtee leikkimään, tulee osoittautumaan aikanaan, että he eivät olleet oikeita kristittyjä, vaan heidän uskontunnustuksensa oli valheellinen ja heidän motiivinsa tulla Jeesuksen tykö oli väärin. Ja mä en ole sitä vastaan, että puhutaan Jumalan rakkaudesta. Mutta Jumalan rakkaudesta puhutaan yksipuolisesti, eikä puhuta Jumalan vihasta ja synnin pahuudesta. Kun jumalattomalle puhuu pelkästään Jumalan rakkaudesta, niin totta kai se uppoaa. Ja niin syntyy taas yksi valheuskova. Ja ihan sama juttu pätee tähän uskovan iankaikkiseen pelastusvarmuuteen. Syötäpä se jumalattomalle, niin kyllä se uppoaa. Ja niin on luotu taas yksi valheuskova. Antinomisti, joka antaa piuppaat sille, mitä Raamattu sanoo siitä, miltä kristityn elämä pitää näyttää. Mutta kuten me emme saa kumittaa Jumalan rakkautta pois Raamatusta siitä syystä, että sitä joku käyttää väärin, niin ei me myöskään saada kumittaa uskovan iankaikkista pelastusvarmuutta pois Raamatusta siitä syystä, että sitä joku käyttää väärin. Ja mulle oli karvas pettymys itse, kun mä tulin eksytyksestä pois. Niin tämä väärä Jumalan kuva särky kuin lasiikkuna. Mä hämmästelin sitä, että Jumala salli tulla minun petetyksi. Jumala salli minun eksy. Jumala salli minun olla eksyttäjä. Niin ikävää, että sä sanot, että kun minä tulin eksytyksestä pois. No se on ikävää, että sä et anna kunniaa Jumalalle. Jumala nimittäin sut sieltä eksytyksestä toi pois. Jumala salli sun eksyä, olla eksyttäjä, mutta kun aika oli kypsä, niin hän toi sut pois. Et sä olis tajunnut siltä itse tulla pois. Sä olisit jäänyt sinne ja kuollut synteihin sinne. Mutta Jumala käytti jotakin tai jotakuta sun elämässäsi, avasi sun silmässä näkemään sun oman tilasi, vaikutti sussa tahdon tekemiseen ja niin se tuli pois. Kahmiksen siitä nyt kunnia itsellesi. Se, että sä kiellät Jumalan suvereeni armon tällä tavalla, tarkoittaa sitä, että oli sun omasta hoksaamisesta, sun omasta älyllisyydestä kiinni, että sä tajusit tulla eksytyksestä pois. Ja silti samaan aikaan toista suupielestä sä sanot, että järkeilyä, järkeilyä. Pietarille Herra sanoi, kun palaat, vahvista veljesi. Eli toisin sanoen, tämä kokemus, tämä harha-askel toimii yhteiseksi hyväksi siten, että sen kautta sulla on empatiakykyä muita horjuja kohtaan. Sulla on kyky ja kokemus, josta käsin puhua heidän elämäänsä ja vahvistaa ja rohkaista heitä. Niin eikö tätä sunkin harha-askelta voi Jumala samalla tavalla käyttää? Sillä on syynsä, että sä oot mörhöily. Jos sä sanot, että Jumala ei olisi halunnut, että sä meet sinne ja että Jumala ei voinut sille mitään, niin silloin Jumalaa voimakkaammat voimat sai sen aikaa, että sä menit eksytykseen mukaan. Ja meidän kannattaisi alkaa palvoa niitä voimia mieluummin, koska ei Jumala niitä voimia voi voittaa. Mutta siinä sä olisit väärässä, koska se on kaikki osa Jumalan suunnitelmaa. Jumala on säätänyt ennen maailman luomista jo, että Mauno Mattila tulee eksymään ja sitten minä tuon hänet pois eksytyksestä. Ja niin minä saan kaiken kunnian Mauno Mattilan pelastuksesta. Ja sitten minä vielä pidän huolta siitä, että Mauno Mattila pysyy pelastettuna. Ja niin minun kirkkauteni on täydellinen. Ja kaikki ihmettelee ja ylistää minua. Ja kun minä olin ajatellut, että taivaan iskä on semmoinen kiva ja pitää, ja kyllä se sitten johdattaa siihen. Ei kyllä Jumala johdattaa, kun me rukoilen kuljetaan nöyrinä siinä hänen edessä ja sanassamme. Tahdomme olla häntä, niin hän johdattaa. Kun me pysymme Jeesuksessa, se on aivan varma, että me pelastumme. Niin, kun me tahdomme. Ja kuka vaikuttaa tahtomiseen? Kun me pysymme Jeesuksessa, se on aivan varmaa, että me pelastumme. Mutta kuvitteleks sä nyt oikeesti, että Jumala jättää sun pysymisessä Jeesuksessa sun itses varaa? Sitä mä oon tässä toitottanut jo pari videon verran, että se on Jumalan teko, että sinä uskot. Eikä se usko ole mikään kertaluontoinen valinta, vaan se on kestopresens juttu. Jumalan teko on sitä, että sä uskot tänään ja huomenna ja ylihuomenna ja elämässä viimeisenä päivänä. Usko on Jumalan teko ja Jumalan lahja. Ei sun omien ponnisteluista tulos. Eikä uskossa pysyminenkään ole sinun omien ponnisteluista tulos. Kun sä mietit, miltä kaikilta vaikuttimilta ja valheen houkutuksilta Jumala sut varjelee, mistä sä et edes tiedä mitään,
Niin miten sä voit sanoa, että on susta itsestäsi kiinni, että pysyksä Jeesuksessa? Itsekö sä päätit syntyä sellaiseksi luonnetyypiksi, johon ei hypnoosi pure? Itsekö sä päätit syntyä tänne rikkaaseen kristittyyn Pohjolaan, missä sun altistumisessa evankeliumille on huomattavasti todennäköisempää kuin jossain Saudi-Arabiassa? Lakkaa omimasta itsellesi krediittiä siitä, mikä on Jumalan armoa ja Jumalan aikaansaannosta. Mutta ei turhaa Jeesus kehota, että pysykää minussa. Pysy Jeesuksessa. No niin turhaa. Ei Jeesus sano, että pysykää hänessä. Mutta Paavalikaan ei turhaan kirjoita filippiläiskirjassa, että ahkeroikaa pelastuksen eteen. Eikä Paavali turhaan kirjoita, että Jumala vaikuttaa sen, että te ahkeroitte pelastuksen eteen. Eikä Paavali turhaan kirjoita siinä samassa filippiläiskirjassa, että ja Jumalan rauha, joka on kaikkea ymmärrystä ylempi, on varjeleva teidän sydämenne ja ajatuksenne Kristuksessa Jeesuksessa. 92 kääntää sen, että Jumalan rauha ylittää kaiken ymmärryksen ja varjeleva teidän sydämenne ja ajatuksenne niin, että pysytte Kristuksessa Jeesuksessa. Mutta se on tietenkin uusi väännös ja kaikkien oikeaoppisten parjaama laitos. Mutta ajatus on mun mielestä ihan sama. Jumala varjelee meidät Kristuksessa. Sen ansiosta me pysymme hänessä. Jos sä pysyt Jeesuksessa, anna siitä kunnia Jumalalle. Älä omista itsellesi. Jeesus puhuu opetuslapsille Johanneksen evankeliumin 15. luvussa. Minä olen totinen viinipuu ja minun isäni on viinitarhuri. Jokaisen oksan minussa, joka ei kanna hedelmää, hän karsii pois. Ja jokaisen, joka kantaa hedelmää, hän puhdistaa, että se kantaisi runsaamman hedelmää. Tämä on mielenkiintoinen ajatus Jeesukselta, se, että hänessä on oksia, jotka ei kanna hedelmää ja että ne oksat karsitaan pois. Paavali puhuu samantyyppisesti, kun hän puhuu roomalaiskirjassa siitä, miten olivipuusta on epäuskon takia karsittu oksia pois ja tilalle oksastettu villi olivipuusta oksia. Eli mä näen tämän, mitä Jeesus sanoo, ja tämän karsimisen sen semmoisen ensisijaisesti koskevan juutalaisia. Toisaalta se voisi periaatteessa nähdä koskevan myös näkyvää seurakuntaa samalla tavalla kuin pelto, jossa on vehnän sijassa luustetta. Ja kumoaako tämä kalvinismi? Katsotaan. Jae 3. Te olette jo puhtaat sen sanan tähden, jonka minä olen teille puhunut. Pysykää minussa, niin minä pysyn teissä. Niin kuin oksa ei voi kantaa hedelmää itsestään, ellei se pysy viinipuussa, niin ette tekään, ellei te pysy minussa. Eli onko nyt niin, että Jeesuksen pysyminen meissä on ehdollista ja riippuu täysin meistä ja meidän pysymisestämme hänessä? Alkaa vahvasti näyttää siltä. Ai. Minä olen viininpuu, te olette oksat, joka pysyy minussa, ja jossa minä pysyn, se kantaa paljon hedelmää, sillä ilman minua te ette voi mitään tehdä. Jos joku ei pysy minussa, niin hänet heitetään pois niin kuin oksa, ja hän kuivettuu. Ja ne kootaan yhteen, ja heitetään tuleen, ja ne palavat. Jos te pysytte minussa, ja minun sanani pysyvät teissä, niin anokaa, mitä ikinä tahdotte, ja te saatte sen. Siinä minun isäni kirkastetaan, että te kannatte paljon hedelmää ja tulette minun opetuslapsikseni. Huomasinpa tuossa justiinsa, että ilman minua te ette voi mitään tehdä. Sisältääkö se myös pysyä minussa? Mun mielestä sisältää. Mutta jälleen Jumalan kirkkaus. Jumalan kirkkaus on siinä, että me uskovaisina kannamme hedelmää. Mutta kun asiaa ajattelee, jättääkö Jumala oman kirkkautensa meidän varaan? Mitä vähemmän hedelmää meiltä, sen vähemmän kirkkautta hänelle. Niinkö? Jos sä noin ajattelet, niin sä et ole alkuunkaan ymmärtänyt sitä, miten Jumala suhtautuu kunniaansa ja kirkkauteensa. Jae 9. Niin kuin isä on minua rakastanut, niin minäkin olen rakastanut teitä. Pysykää minun rakkaudessani. Jos te pidätte minun käskyni, niin te pysytte minun rakkaudessani, niin kuin minä olen pitänyt isäni käskyt ja pysyn hänen rakkaudessaan. Ja mikä olikaan isän tahto Jeesukselle? Ettei hän hukkaisi yhtäkään. Isän tahto Jeesukselle on se, että nämä pysyvät hänessä ja me, jotka olemme pelastettuja, pysymme hänessä. Jos yksikin ihan oikeasti pelastettu ja ylhäältä uudesti syntynyt ei pysy hänessä, niin silloin Jeesus on epäonnistunut. Ei ole pitänyt isän käskyä, eikä ole isän rakkaudessa. Jae 11. Tämän minä olen teille puhunut, että minun iloni olisi teissä ja teidän ilonne tulisi täydelliseksi. Tämä on minun käskyni, että te rakastatte toisenne niin kuin minä olen teitä rakastanut. Sen suurempaa rakkautta ei ole kenelläkään, kuin että hän antaa henkensä ystävänsä edestä. Te olette minun ystäväni, jos teette, mitä minä käsken teidän tehdä. Hän ei sano, te tulette minun ystävikseni, vaan te olette minun ystävieni. Jeesuksen ystävän tunnistaa siitä, että hän tekee, mitä Jeesus käskee. Ja käänteisesti, joka ei tee, mitä Jeesus käskee, se ei lakkaa olemasta hänen ystävänsä, vaan se ei ole hänen ystävänsä. Ja 15.
En minä enää sano teitä palvelijoiksi, sillä palvelija ei tiedä, mitä hänen herransa tekee, vaan ystäviksi minä sanon teitä, sillä minä olen ilmoittanut teille kaikki, mitä minä olen kuullut isältäni. Te ette valinneet minua, vaan minä valitsin teidät ja asetin teidät, että menisitte ja kantaisitte hedelmää ja että teidän hedelmänne pysyisi. Että mitä ikinä te anotte isältä minun nimessäni, hän sen teille antaisi. Sen käskyn minä teille annan, että rakastatte toiseen. Te ette valinneet minua, vaan minä valitsin teidät. Eikä siinä ole pistettä, vaan Jeesus selittää, mihin hän on valinnut ja mitä varten. Pysyvää hedelmää tuottamaan. Eikä hedelmää tule, jos ei oksa pysy puussa. Se on, mihin Kristus on meidät asettanut. Miksi hän sitten kehottaa, että pysykää minussa? Jälleen kerran. Kuinka lammas voi kuulla paimenen äänen, jos paimen ei kutsu? Miten me voimme tehdä, mitä Jeesus käskee, jos hän ei käske? Mutta tästä tekstistä me nähdään, ketkä on hänen omiaan ja ketkä ei. Joskaan me emme tietenkään erehtymättömästi voi sitä tietää. Joka pitää hänen käskynsä on se, joka myös pysyy hänessä. Ja mikä se käsky on? Joka pitää hänen käskynsä, se myös pysyy hänessä. Ja mikä on se käsky? Rakastakaa toisianne, ja siitä meidät tunnistetaan Jeesuksen seuraajaksi. Se ei tee meistä Jeesuksen seuraajia, vaan se todistaa, että me olemme Jeesuksen seuraajia. Pysykäämme hänessä, äläkäämme minkä hänestä edespäin jonnekin, joka näyttää paremmalta. Äläkäämme jäämme taakse, kun Jeesus kutsuu johonkin meitä, vaan pysykäämme siinä hänen tahdon alla koko meidän elämä. Ja siinä on se turva, siinä on se varma turva, kiitos Herramme. Ja Calvinille tosiaan ainoa tapa, millä hän voi olla varma siitä, kuitenkaan tästä pelastuksesta, koska he rupeavat järkeille, että jos ihminen eksyy, niin hän ei koskaan todella ollut pelastunut. Hän ei ole koskaan ollut valittu sitten. Niin he järkeilee tämän tällä lapsikaste asialla sitten. Minusta se pitäisi herättää semmoisia ihmisiä, koska mä tiedän, että baptistit kannattaa kalvinismia, että tämähän on aika ristiriitainen tuo Calvinin väittämä. No se voisikin olla jotenkin ristiriitainen, jos hän olisi väittänyt jotakin sellaista. En mä ainakaan tiedä, mistä nyt on kyse. Ehkä joku voi valaista asiaa. Reformoidussa traditiossa ei uskota, että usko syntyy kasteessa, tai että uudistus syntyminen tapahtuu kasteessa, vaan että kasteen ja uskon välillä voi olla aikaväli. Ne kalvinistit, eli ainakin Yhdysvaltain presbyteerit, jotka Calvinin opetuksen tavoin uskoo lapsikasteeseen, ensinnäkään ei hyväksy sellaisten vanhempien lasten kastamista, jotka ei tunnusta uskoa, mutta ei myöskään usko, että kastetta ehdottomasti seuraa usko. Mä en löytänyt siitä tähän hätään, mutta käsittääkseni Calvin on itse sanonut, että kaste on hyödytön ilman uskoa. Mutta Calvin kirjoittaa myös, että kuten Johannes Kastajakin oli uudesti syntynyt jo äidensä kohdusta, niin myös hyvin pieni lapsi voi olla uudesti syntynyt ja siksi hänestä on väärin evätä liiton merkki keneltäkään, pieneltäkään lapselta. Uudesti syntyminen nimittäin on näkymätön tapahtuma, se on Jumalan yliluonnollinen ihme ja mysteeri meille, että koska se oikeastaan yksilön kohdalla tapahtuu. Eikä Calvinin tapainen johdonmukaista ajattelua tavoitteleva tyyppi voi mitenkään uskoa, että kastamaton Johannes Kastaja uudesti syntyneenä ja kastettu noita Simon uudesti syntymättömänä olisi jotenkin poikkeuksia tämmöiseen sääntöön, että uudesti syntyminen tapahtuu kasteessa. Calvin ei uskonut niin. Lapsikastetta puoltavat kalvinistit ei usko kasteesta samalla tavalla kuin luterilaiset. Ja se on ikävää, Mauno, että sä väität tämmöisiä valheellisia juttuja ottamatta asioista sen tarkemmin selvää. Mutta näin se varmaan menee, kun agendas on tärkeämpi kuin totuus. Ja lopun aikana kerrotaan tästä, että tulee luopumus. Esimerkiksi Danielin kirja luku 11 ja 32 sanoo lopua ja luopumuksesta tällä lailla. Ja liiton rikkojat, ja tämä liitto on uusi liitto Jeesuksen Kristuksessa. Ja liiton rikkojat hän viettelee luopumukseen houkutuksillaan. On siis olemassa houkutus, joka voi vetää meidät pois Jeesuksesta Kristuksesta. Se voi vietellä meidät sivuun. Mutta niiden joukko, jotka tuntevat Jumalansa, pysyy lujana ja tekee tehtävänsä. No mä oon täysin eri mieltä tuosta Danielin kohdasta, että se koskisi mukaan tulevaisuutta. Mä yritän nyt olla liian syvällisesti menemättä eskatologisiin juttuihin, mutta mä uskon, että Danielin kirjassa ei ole mitään, mikä ei ole toteutunut viimeistä Jeesuksessa. Ja mä en usko, että Danielin kirjassa on mitään profetioita, jotka koskee meidän päiviä tai lähitulevaisuutta tai lopuaikoja tai mitään sitä rataa. Ja siihen on useita syitä. Mä olen preteristi eskatologisesti. Danielin 11. luvun on monet kommentaattorit nähneet koskevan Antiochos Epifanesta, joka oli syyrialainen hallitsija vuosina 175-175.
160-164 ennen Kristusta. Ja vuosina 166-165 oli niin sanottu makkabealaiskapina, ja Antiokos Epifanes saastutti Jerusalemin temppeli, vei sinne vissiin sijaan tai jotakin semmoista. Eli sillä perusteella nämä liitonrikkojat on nimenomaan vanha liitonrikkoja. Mutta oli se liitto mikä oli, niin kontrastina heillä on ne, jotka tuntevat Jumalansa. Eli nämä liiton rikkojat ei tunne Jumalaa. Ja se syy-seuraussuhde, minkä mä väitän tässä olevan, on edelleenkin se sama. Eli ei niin, että he rikkoivat liiton, eivätkä siten enää tunne Jumalaa. Vaan koska he eivät tunne Jumalaa, niin siitä syystä he se liiton rikko. Jos he olisivat tunteneet Jumalansa, niin he eivät olisi liittoa rikkoneet. Mutta mun mielestä jälleen kerran niin aika huono Raamatun kohta ottaa tähän. Ja mä oon aika ärsyntynyt tästä lopuaikojen vouhotuksesta, missä kaikki, mitä Danielissakin lukee, niin on yhtäkkiä kaikki vaan lopuaikoja. Ja eikä mitään voi tarkastella historiallisessa valossa. Ja sitten vaikka tarkasteltaisikin, niin ei vaan voida päästää irti sitä omasta niin kuin romanttisesta suhteesta dystopioihin, vaan väitetään sitten ilman minkäänlaista perustelua, että se on sitten kaksoistäyttymys ja että tämä profetia täyttyy uudelleen lopuaikana ja elämän lopuaikana ja että me elämme lopuaikoja ja vouhti. Meidän pitää pysyä lujana niissä. Raamatussa on monissa kohtaa, että meidän pitää pysyä lujana siinä, että me pysymme Herrassa Jeesuksessa Kristuksessa ja silloin hän vahvistaa meitä. Eipäs. Nyt sä sanot, että ensin meidän pitää pysyä lujina ja jos me pysymme lujina, hän vahvistaa meitä. Ei hänen tarvitse meitä vahvistaa, jos me pysymme lujina omassa voimassamme. Silloin meidän oma voima riittää. Hän vahvistaa meitä ja niin me pysymme lujina. Me pysymme lujina yksin hänen voimassaan, ei omassa voimassa. Ei se niin mene, että Jeesus jotenkin testaa meitä ja sitten antaa lisää voimaa, jos me kestämme lujina. Toteeko Jeesus niistä, jotka ei kestä, että oho, ei se kestänytkään, harmi. Jos mä olisin vahvistunut sitä ennen kuin se romahti, niin silloin se olisi kestänyt. Onko tämä siis niinku jotain yhtä isoa rottakoetta tämä koko touhu? Tämäkö on nyt se kuva rakastavasta ja huolehtivasta Jumalasta? Mutta meillä tulee koettelemuksia. Jumala koettelee, että oletko sinä tosissaan. Jos sinä olet sillä vähän toisella jalalla mukana, niin ennen pitkään se rymähtää niin, että Jumala sallii sinun eksyä sitten. Niin, tämä on nyt just tätä. Eli Jumala tökkii ja testailee meitä, että kuka omassa voimassa pärjää. Tämä on vähän niin kuin semmoista eräänlaista jumalallista luonnonvalintaa, taivallista darwinismia, joka on salakuljetettu kristinuskon sisälle. Tässä oletetaan, että kiusausten ja koetusten yksi omainen tarkoitus on se, että kaikki tietävä Jumala selvittää sillä, että kuka häntä oikeasti rakastaa ja kuka ei. Ja niin tämä kaikki tietävä, jonka tarvitsee hankkia tietoa siitä, että kuka häntä rakastaa ja kuka ei. Kuten mä jo sanoin, niin Pietarin lankeamuksella oli syynsä, eikä se syy ollut se, että Jeesus halusi testata Pietaria. Että katsotaan myös, miten poika pärjää. Ja Pietarin pysyminen uskoisyydessä kiinni oli Jeesuksen esirukouksen ansiota. Jeesus itse sanoo niin. Ja sama ylipappi Jeesus Kristus rukoilee myös meidän kaikkien uskovien puolesta kaiken aikaa. Joten onko sun harharetkes väärillä poluilla joku rottakoe? Vai onko se sua itseäs varten, että sä ymmärtäisit Jumalan armon ja Jumalan hyvyyden ja osaisit vahvistaa muita horjuvia ja tuoda eksyneet takaisin oikealle tielle? Jumala käyttää meitä ihmisiä omiensa tavoittamiseen evankeliumilla. Ja ihan samalla tavalla hän käyttää meitä ihmisiä ihan kaikessa, mitä näihin asioihin liittyy. Eihän ne pakko ole, eikä hän meitä mihinkään tarvi, mutta hän on päättänyt tehdä niin ja toteuttaa tahtonsa siten. Ja se on armoa. Ja jos sä oot toisella jalalla mukana, niin sori nyt, mutta silloin sä et ole kristitty. Sä et ole pelastettu. Sä et ole uudesti syntynyt. Jos sä oot toisella jalalla mukana, niin aikanaan väärä jalka vie. Sä oot mukana omassa voimassasi. Ja kun sun omat voimas loppuu, niin sä et enää jaksa. Koska Jumalan rauha ei ole sinua varjellut, eikä Jumalan henki ole johdattanut. Sä oot mukana väärästä syystä. Sä oot mukana pelkästään kokeilemassa, että toimiko Jeesus sulle. Käänny pois synneistäsi, tee parannus. Käänny koko sydämestäsi Jeesuksen puoleen. Ei mitään kokeilemista, ei mitään vaatimuksia. Laske kustannukset, sä tuut kärsimään. Jeesuksen seuraaminen maksaa. Sä et voi olla toinen jalka maailmassa ja toinen kirkossa. Se tarkoittaa, että sä rakastat maailmaa.
ja jos sä rakastat maailmaa, sä oot Kristuksen vihollinen. Vielä on aikaa, niin kauan kuin elämää, ja Jeesus kutsuu sua tänään, tässä ja nyt. Ei ole sulle mitään syytä viivytellä. Koska Jumala lähettää väkevän Kristuksen. Meillä on peljättävä Jumala. Niin, mutta jos Jumala lähettää todella sellaisen eksytyksen, että hänen ennen maailman luomista pelastukseen valitsemansa valitut eksyy myös, niin kuka sillä on turvassa? Kuka voi olla varma siitä, että Jumala pitää huolen? Sellaisenko, jolle Jumala on luvannut, että joka minun tyköni tulee, minä en heitä pois, semmoisenkö hän tieten tahtoja eksyttää? Jos jokin on kammottava jumalakuva, niin tämä. Jumala lähettää väkevän eksytyksen, niin Raamattu sanoo, mutta keillähän se lähettää? Toinen tessalonikalaiskirja, luku 2, jakeet 7-12. Sillä laittomuuden salaisuus on jo vaikuttamassa, jahka vain tulee tieltä poistetuksi se, joka nyt vielä pidättää, niin silloin ilmestyy tuo laiton, jonka Herra Jeesus on surmaava suunsa henkäyksellä ja tuhoaa tulemuksensa ilmestyksellä, tuo, jonka tulemus tapahtuu saatanan vaikutuksesta valheen kaikilla voimalla ja tunnusteoilla ja ihmeillä ja kaikilla vääryyden viettelyksillä niille, jotka joutuvat kadotukseen, sen tähden, etteivät ottaneet vastaan rakkautta totuuteen voidakseen pelastua. Ja sen tähden Jumala lähettää heille väkevän eksytyksen niin, että he uskovat valheen, että kaikki ne tuomittaisiin, jotka eivät ole uskoneet totuutta, vaan mielistyneet vääryyteen. Ei Jumala tässä uskovaisille eksytystä lähetä. Ei hän omiaan eksytä pois totuudesta, vaan ne, jotka eivät ole totuutta uskoneet, vaan rakastaa valhetta ja vääryyttä mieluummin. Omistaan hän pitää huolta. Johtaa kaikkeen totuuteen varrelleen heidät Kristuksen Jeesuksessa. Mulla on moni ihminen huomauttanut, että kuulepas, kun Matteus 24:24 Jeesus sanoo, että sillä vääriä kristuksia ja vääriä profeettoja nousee, he tekevät suuria tunnustekoja ihmeitä niin, että eksyttävät, jos mahdollista valitutkin. Mä olen vastannut siihen, että eksyminen ei automaattisesti tarkoita kadotukseen joutumista ja että se on liikaa luettu tuohon tekstiin. Mutta sen perusteella, mitä Paavali kirjoittaa toisessa tessalonikalaiskirjeessä, niin tuostakin voisi silti tosin ajatella, että eksymisestä seuraava kadotustuomio ei ole täysin poissuljettu asia. Mutta jos joku, jonka Jumala on ennen maailman perustamista valinnut, joutuukin eksytetyksi ja siitä syystä helvettiin, niin silloin Raamattu ei yksinkertaisesti ole totta. Siinä nimittäin katkotaan pelastuksen kultainen ketju. Siitä syystä mä ymmärrän ton Matteus 24:24 kohan siten, että valitutkin eksyisivät, jos se olisi mahdollista. Se kuvaa lähinnä eksytyksen voimaa, että ihan pienestä eksytyksestä ei ole kyse. Siinä on ihmisen oma kapasiteetti täysin riittämätön pitämään lankoja käsissä, vaan kun se eksytys tulee, niin se vie mennessään, ellei Jumalan yli ymmärryksen käyvä rauha varilla ajatuksesta mieleen Kristuksessa Jeesuksessa. Mä ihmettelen syvästi tätä, kun ei kelpaa Jumalan ihanat lupaukset siitä, että hän pitää huolta ja että hän tekee työtä meissä ja että hän ei jätä työtä kesken, että hän vie perille, että hän nostaa maasta ylös langenneen. Että hän on uskollinen, vaikka me olemme uskottomat. Ja että hänen kädestään ei voi mikään luotu meitä riistää. Että ei ne pidä kuitenkaan paikkansa, kun aina voi itse hyvätä pois Jumalan kämmeneltä. Kyllä aina voi eksyä, kyllä Jumala itsekin tekee meillä rottakokeita ja eksytyksiä apuna käyttää. Että tällä tavalla yrjötään Jumalan valmistelema, vaikuttamaan ja aikaansaamaan pelastuksen päälle. Jumala on peljättävä, se on ihan totta. Ja mä ihmettelen, miksi et sä pelkää Jumalaa, vaan väität vastaan, kun hän ilmoittaa, kuka hän on ja mikä on hänen kirkkautensa. Pelastusvarmuus on totuudessa siinä, että me elämme Jeesuksessa, koska totuutta, aina kun Raamattu puhuu totuudesta, se on aina sidottu Jeesukselle. Jeesus on tie, totuus ja elämä. Ja sitä kautta, kun Raamattuussa Jeesus sanoi, että pyhitä heidät totuudessa, sillä sinun sanasi on totuus, niin käytännön elämässä sen näkee siinä, että kun ihminen rakastaa Jeesusta, hän rakastaa Jumalan sanaa, hän pysyy Jumalan sanassa. Mä sanon painokkaan aamenen tälle. Mutta me olemme nyt nähneet ja kuulleet toistuvasti, kuinka Mauno ihan häikäilemättä väärinkäyttää Raamattua, kun hän yrittää sillä perustella tätä älytöntä ja tyhjänpäiväistä ristiretkeä raamatullista pelastusoppia vastaan. Se ei ole mitään rakkautta Jumalan sanaa, eikä se ole pysymistä Jumalan sanassa. Ja kun sinä pysyt ystävä Jumalan sanassa, vaikka vajavaisesti ja jossakin kohtaa hairahtu, mutta sinun sydämen tila on siinä, että sä haluat noudattaa Jumalan sanaa. Vaikka sinä jostakin ehkä inhimillisesti meet hutia, jotakin kohtaa sinä et ymmärrä täydellisesti, niin kuin kukaan meistä ei ymmärrä, minäkin olen monessa kohtaa vajavainen, niin mitä me tutkimme Jumalan sanaa? Sä et ole tutkinut näissä asioissa Jumalan sanaa. Mä olisin selittänyt sulle ihan kaiken, mikä sulle oli epäselvää. Mutta sä olit jo mielessäsi päättänyt. Ja mä tiedän, että ellei Jumala anna mielenmuutosta sulle tässä asiassa, niin ei sinä mikään argumentit auta. Mieltä sä et tuu muuttamaan. Ja sä pysyt kapinassasi Jumalan kaikki valtuutta vastaan. Ja se on hirveä sääli. Mutta sen mä tiedän, että näiden argumenttien kautta
Jumala nimenomaan voi sen muutoksen antaa. Ja siitä syystä mä oon nämä videokin tehnyt. Jos se sydämi haluaa siinä, niin Jeesus kyllä pitää huolea vie meidät maaliin asti. Siinä mielessä me saamme olla turvallisella mielellä. Niin, mutta mistä se sydämen halu tulee? Kuka vaikuttikaan sen tahtomiseen tekemiseen? Ei me voida olla turvallisella mielellä, jos me luotetaan meidän oman sydämemme haluun. Koska petollinen on sydän ylitse kaiken ja pahan ilkinen. Kuka taitaa sen tuntea? Jeremia 17.9. Omaan sydämeensä luottavana on tyhmä, mutta viisaudessa vaeltava pelastuu, sanoo 28.26. Älä luota sydämeen, se pettää sut. Luota Raamatun sanaan ja Jumalan lupauksiin. Minkä hän on luvannut, sen hän pitää. Ja hän on luvannut varilla sun ajatuksessa ja mielessäkin Kristuksessa. Ja hän on luvannut, että aloittamansa työtä hän ei jätä kesken. Sitten tämä voisi tiivistää näitä. Kalvinisti sanoo, uskon, koska olen valittu. Raamattu ei sano noin. Raamattu ei missään sano, että valinta on usko seurausta. Raamattu sanoo ihan selvästi, että meidät on valittu jo ennen maailman perustamista olemaan pyhät ja nuhteettomat. Ei kukaan meistä ennen maailman perustamista vielä mitään uskonut, kun meitä ei edes ollut. Jos Jumala muka valitsi sut sen rääpälemmäisen uskon perusteella, jonka sä itse itsestäsi omassa voimassasi oot tikistänyt, niin silloin Jumala katsoo henkilöön. Ja Raamattu sanoo, että Jumala ei katso henkilöön. Ja tämä, mitä Maunu sanoo, ei yksinkertaisesti ole totta. Maunu jättää erittäin tärkeitä Raamatun totuuksia ihan tyystin ajatusmallinsa ulkopuolelle. Ja tämä, jos mikä on ihmisviisauden ujuttamista Raamatun tulkintaa. Mauno ei anna koko Raamatun puhua, vaan hän on olevinaan niin kuin osa Raamatusta ei olisi lainkaan olemassa. Sekö on rakkautta Jumalan sanaa? Mutta Raamattu sanoo usko ja sinä olet valittu. Tässä on huomattavasti isompi ero. Usko täytyy tulla ensin. Yksin uskosta ja sitten yksin armosta. Yksin Kristuksessa. Sola fide, sola gratia, solus Kristus, juu. Mutta eikö sä Maunun ymmärrä, että jotta uskoa voi olla, niin sillä on oltava puitteet. Ja jotta armoa voi olla, niin sillä on oltava peruste. Ei kukaan voi mennä sanomaan, että sola gratia ei ole sola gratia, koska jotta armoa voi olla, täytyy olla ensi uhri. Ja samalla tavalla ei myöskään voida väittää, että sola fide ei enää ole sola fide, jos sitä edeltää jokin Jumalan suvereeni armoteko, eli uudistissyntyminen. Se on silti yksi uskosta ja yksi armosta, ja uudistissyntyminen edeltää uskoa. Usko ei tuu ensin. Ja itse kun mä kyselin tätä herralta, että miksi ihmiset eksyy ja mikä tässä on takana, mikä tässä on, niin, ja että monet ihan järkevätkin ihmiset eksyvät. Ja että monia tulee ihan hyviä argumentteja tämän puolesta, niin minä saan henkeeni semmoisen sanan, että se on filosofia. Vai että henkeessä et semmoisen sanan. Kuule, päähän se sulle pälkähti. Ei se sulle mihkään henkeen tullut. Sulle voi asioihin perehtymättömänä tulla yllätyksenä sitten se, että se oli nimenomaan Pelagius, jonka oppeja Augustinus aikanaan vastusti, joka toi vapaan tahdon oppinsa perisynnin kieltämiseen ja opin ihmisen pohjimmaista hyvyydestä stoalaista filosofiasta ja ujutti sen sisälle kristiuskoa. Kalvinismilla on eksegeesi puolellaan, ja mä olen sen toivottavasti tuonut jo runsalla tavalla esille. Ja on tää vaan järkyttävää, että sen sijaan, että sä olisit järkevä ja kuuntelisit niitä hyviä argumentteja, mitä sulla on esitetty, ja tutkisit niitä Raamatun kokonaisilmoituksen valossa, niin sä mieluummin luotat omiin sisäisiin tuntemuksiin, jotka on petollisia ja epäluotettavia. Sä oot totaalisti hylännyt sen Jumalan viisauden, mitä sä peräänkuulutit videosalussa. Kolossalaiskirja 2 ja 8 mainittiin se yhden ja ainoan kerran alakutekstistä tuo kreikan kielen filosofia-sanan, ja tuo kuuluu tällä lailla. Katsokaa, ettei kukaan saa teitä saalikseen järkeisopilla. Järkeisoppi-sana on filosofia tuossa, ettei kukaan saa sua filosofialla järkeillen mukaan siihen. Ja tyhjällä petoksella pitäytyy ihmisten perinäissääntöihin ja maailman alkeisvoimiin eikä Kristukseen. Eli tyhjää petosta ei olekaan se sun oman sydämessä petollisuus, vaan Jumalan sana huolellinen eksegeesi ja siitä johtopäätösten tekeminen, niin se on tyhjää petosta ja ihmisviisautta. Voin elämän kevät sun kanssasi. Monesti siinä kalvinismin takana on semmoinen perinnäissääntö. Vedotaan kovasti näihin aikaisempiin uskonpuhdistajia näihin, mutta hyvin harvo sitten niin Raamatusta tuodaan kuin paljon. Vai vedotaan sinne, että olihan tämmöisiä Jumalan suuria miehiä uskonpuhdistajia. Mutta, ja Jumalan palvelijoita. No, aika mielenkiintoinen syytös, kun mä taisin Augustinustakin lainata kerran. Enkä mä ole häneltäkään koskaan kokonaista teosta lukenut. Enkä Kalvin jakaa kuin vähän sieltä täältä. Niin luettavaa, kun olisi niin paljon ja tuntee vuorokaudessa, kun on niin vähän. Kyllä se niin on, että vaikka mä oon lukutolkulla kahlannut tässä Raamattua ja parhaani tehnyt, että osoittaakseni, että Raamatusta nämä väitteet tosiksi ja raamatullisiksi, niin
Tätäkään valheellista väitettä Mauno ei tule pyörtämään, eikä tässäkään hän tee myönnytystä, vaan tätäkin hän toivottaa kaikille, joiden kanssa asiasta sitten puhe tulee joskus. Ja hän on päättynyt olla tätä mieltä, ja tätä mieltä hän nyt sitten on, eikä faktoilla ole mitään merkitystä. Mutta esimerkiksi jos katsotte Jean Calvinin elämää, niin hän murhautti ihmisiä. Hän telotti ihmisiä, hirtätti ihmisiä, jopa hyvin pienistä syistäkin. Joten hänellä oli useita ihan vääriä käsityksiä Kristuksen palvelemisesta. Niin no, itse mä en tiedä muita kuin yhden tapauksen. Ja se on Miguel Cerveto, arejolainen harhaoppinen, joka poltettiin roviolla, koska Calvin meni ja ilmoitti piispalle. Ja Calvin yritti lieventääkin Cervetuksen kuolemantuomiota siten, että hänet tapettaisiin mieluummin jollakin humaanimmalla tavalla kuin polttamalla, mutta se ei tuottanut tulosta. Mutta oli tos nyt mitä mieltä oli. Sillä nyt vaan ei ole mitään merkitystä, että tappoko joku joskus jossakin jonkun ja mitä se tyyppi usko. Kun se ei ole peruste uskoa tai olla uskomatta yhtään mitään. Kyse on siitä, mitä Raamattu sanoo. Ja siihen, mitä Raamattu sanoo, Maunolla ei ole ollut mitään vastauksia. Ja siitä syystä hän alentuu tämmöisen. Jesaja 55:7 puhumaan jotakin tuosta ihmisen järjestä ja ihmisen omasta ajattelusta. Ja voidaan lukea näin. Jumalaton, hyljätkö tiensä? Siis jälleen Jumalan kutsu tässä. Väärintekijä ajatuksensa ja palatkoot Herran tykö, niin hän armahtaa häntä. Ja meidän Jumalamme tykö, sillä hän on paljon, hänellä on paljon anteeksi antamusta. Sillä minun ajatukseni eivät ole teidän ajatuksianne, eivätkä teidän tienne ole minun teitäni, sanoo Herra. Vaan niin paljon korkeampi kuin taivas on maata, ovat minun tieni korkeammat teidän tietänne ja minun ajatukseni teidän ajatuksianne. Jumalan kanssa ei kannata kilpailua ruveta järkeilemään, vaan järkeile Jumalan kanssa. Se on parempi, että sinä et Jumalaa vastaan järkeilemään hänen kanssaan, hänen palvelustehtävänsä, häneessä sidotussa viisaudessa, koska Jeesuksessa Kristuksessa on viisaudet ja tiedon aarteet. Mutta jos sitä viisautta ruvetaan irrottaa Jumalasta, niin silloin mennään tänne järkeiskopin ja filosofian inhimillisen viisauden puolelle. Ja niinhän sä oot tässä just tehnyt. Enkä minä. Sä tuot kaikenlaisia omia ajatuksiasi mukaan tähän, joilla ei ole raamatullista perustaa. Ja se, mitä sä luet raamatusta, niin sen sä hutiloit ihan tuhannen sekasotkuksi. Ja tästä on se paljon puhuttu Jumalan viisaus tosi kaukana. Kristuksessa on tiedon aarteet kätkettynä, mutta jos vaivaa ei viitti nähdä, niin kuka ne sieltä mukaan löytää? Ja niinpä se Jumalakin salli minun eksyä näiden omien oppien jälkeen hyvin pian tähän David Herzog, joka toi esille kristillisiä älyllisiä argumentteja ja sitten juutalaista mystiikkaa. Ja vai että oli kalvinismi portti Herzogin älyllisiin argumentteihin. Kuule, jos mä oon joskus epäälyllisiä argumentteja jossakin kuullut, niin kyllä ne kaikki kalpenee David Herzogin idioottimaisten oivallusten rinnalla. Eikä ne ollut edes mitään kristillisiä, vaan täysin pakanallisia ajatuksia. On se vaan kumma sekin, että nämä, joita sä niin kovasti kalvinisteina mainostat, nämä Pasi Turuset ja Leo Mellerit, niin että he piti molemmat oman luentonsa Herzogista. Ei heitä tuntunut kalvinismi haittaavan, vaan kyllä he siitäkin huolimatta näki, mikä se Herzogin miehiä oli. Paitsi tosi sitä, että Leo Meller kyllä sanoi, että minun veljeni David Herzog. Itse mä en ollut edes vielä silloin ihan viiden pisteen mies, ja silti mä näin kilometrin päähän, että toi tyyppi on ihan kajahtanut. Ja mun veljeni David Herzog ei ollut silloin, ja nyt kun mä olen viiden pisteen mies, niin nyt vielä vähemmän. Ja sehän kiehtoo, että ai, täällä on tämmöisiä, että kun mäkin olen vähän tämmöinen tiedepohjalta ja ohjelmistotekniikkaa tutkinut ja tällä, että nämä ei vaan ymmärrä nämä teologit, että ne on vaan näihin sumppunsa jääneet ja ne ei ymmärrä, mutta siellä oli se myrkky takana. Ja Jumala nöyryytti juuri minua siltä osa-alueelta, kun oli tarvesta. Ja varmasti on vieläkin paljon tarvesta nöyryyttä ja nöyrytyä Jumala edessä. Nöyry Jumalan kaikkivaltiuden edessä. Jumala on kaikki valtiudessaan päättänyt pelastaa ihmisiä tahtomansa määrän ja on heidät henkilökohtaisesti valinnut, antanut heidät pojalleen ja poika on kuollut heidän, ei muiden, edestä ja ostanut heidät isältä. Nämä isältä verellä ostetut pyhä henki on tehnyt eläviksi ja pyhittänyt pojalle kaunistuksi morsiameksi. Ihmisen osuus 0, Jumalan osuus 100. Tän edessä sun pitää nöyrtyä, koska se on liha, joka vastustaa. Sen pitää alistua Jumalan sanan auktoriteetin alle. Koen monessa kohtaa itteni niin vajavaisena, mutta tämän asian, ystävä, halusin sinulle tuoda. Ja näinpä Raamattu joskus tekee meille, tai Jumala tekee meille, niin kuin Raamattu sanoo, ensimmäinen korintolaiskirje. Ja siellä luvusta 3 jakeet 18 ja 20. Älköön kukaan pettäkö itseään. Jos joku teidän joukossa luulee olevansa viisas tässä maailmassa, tulkoon hän tyhmäksi, että hänestä
tulisi viisas. Sillä tämän maailman viisaus on hullutus Jumalan silmissä. Sillä kirjoitettu on, hän vangitsee viisaat heidän viekkautensa, ja vielä Herra tuntee viisasten ajatukset, hän tietää ne turhiksi. Älköön siis kukaan kerskatko ihmisistä, sillä kaikki on teidän. No tämä on taas tätä tyhmyyden ylistystä. Se, että älyllisesti tutkitaan Raamattua, ei ole sitä tämän maailman viisautta, josta tuo kohta puhuu. Vaan tuo kohta puhuu maailmallista viisaudesta, joka yrittää selittää Jumalasta jotakin pois. Kuten esimerkiksi Jumala ehdottoma kaikkivaltiuden pelastuksessa. Eihän Jumala ole kaikkivaltias pelastuksessa, koska ihmisellä on vapaa tahto. Mutta vapaasta tahdosta Raamattu ei puhu mitään. Vaan päinvastoin, aina me ollaan jonkun orja. Joko synnin orja tai Kristuksen orja. Ja todellista vapautta on saada olla Kristuksen orja. Mutta niin vaan tuo ajatus ihmisen omasta vapauden valinnasta tuodaan sisälle kristiuskoon. Vaikkei se ole sieltä lähtösi, vaan se on nimenomaan sitä filosofiaa. Joskus on hyvä nöyrtyä ja mennä alas. Ja minä koen, että Jumala antoi minulle tämmöiset jakeet sananlaskujen kirjan 3. luvusta. Ja yllätykseni kuulin yhdellä veljeltä, että kerran yksi semmoinen kovasti järkeilevä mies, niin Jumala oli antanut juuri samat jakeet tälle miehelle sitten luettavaksi. Oli nöyryttänyt ne, niillä häntä, ja tämä oli tullut kiitos Herralle pelastukseen tämä mies. Niin mä koen, että Jumala antoi nämä sananlaskujen kirjan 3. luvun jakeet minulle tutkittavaksi. Ja koen, että semmoisen Herran sana, että Mauno, jos sinä ymmärrät tämän sanan, niin sinä pärjäät elämässäsi. Minä luen sinulle nuo jakeet, sananlaskujen kirja 3. luku, 3. jae, 3 ja 3, sananlaskut. Laupeus ja uskollisuus. Ja nuo toisessa säännöksessä armo ja totuus, eli puhutaan Jeesuksesta Kristuksesta. Mutta laupeus ja uskollisuus, älkööt hyljätkö sinua. Sido ne kaulaasi, kirjoita ne sydämesi taulu. Eli anna näkyä niitä ulkopuolella, mutta olla myös sisällä sinun elämässäsi. Niin saat armon ja hyvän ymmärryksen Jumalan ja ihmisten silmien edessä. Turvaa Herran kaikesta sydämestäsi, äläkä nojaudu omaa ymmärrykseesi. Tunne hänet kaikilla teilläsi, niin hän sinun polkusi tasoittaa. Älä ole viisas omissa silmissäsi, pelkää Herraa ja karta pahaa. Niin, älä luota omaa ymmärrykseesi. Kun oma ymmärryksesi asioista ja sun omat ennakkokäsityksesi väittää Raamatusanaa vastaan, niin Raamatusana on silloin oikeassa ja sä ymmärryksenesi oot väärässä. Mutta tämä ei tarkoita, että heittäydytään tyhmiksi, vaan luetaan pintapuolisesti Raamattua, eikä yritetä ymmärtää syvempiä merkityksiä, asiayhteyksiä ja että päättelyketjussa olisi jotakin väärää tai pahaa. Raamattu palkitsee sen, joka viitsii nähdä vähän vaivaa se eteen. Jumala on suunnitellut Raamattu semmoiseksi. Siellä on paljon aarteita kaivettaviksi, eikä ymmärrys ole mikään vihollinen, kun sitä voi pyytää Jumalalta lisää, ja hän antaa sitä mielellään. Ja tyhmyyden ja henkisen yksinkertaisuuden ihannointi tällaisten tekstien perusteella se on yksinkertaisesti väärin ja Jumalan luomistyön aliarvostamista. Siinä on ystävät semmoista jakeita, jotka minä haluan myös sinulle jakaa tutkittavaksi. Mutta vaikka eri käännöksistä lukien noita sananlaskujen kirjan 3. luku, jakeesta 3 jakeeseen 7. Vanha Biblia kääntää ne erittäin hyvin. Ja se on ikävä, että tämä on todella tämä kalvinismin rakkaudeton valikoiva ja epäoikeuden kuva Jumalasta. Se alkaa myös iskostua meihin itseemme, jos meillä on väärä Jumalan kuva. Ja tämän näkemyksen mä oon haastanutkin. Mä väitän nyt itse vastaan, että tämä puolipelagiolainen, välinpitämätön, manipuloiva, ailahtelevainen ja rakkaudeton jumalakuva, jollaisena Mauno on tässä Jumala esittänyt. Se kun alkaa iskostua meihin, niin Herra varjelkoon meitä, ettei meistä tule itsestämme sen jumalakuvan kaltaisia. Kyllä sillä todellakin on väliä, että millainen jumalakuva meillä on. Mutta hän voi meidät varjella siltä. Ja onneksi suuri osa Maunon tavalla uskovista on yksinkertaisesti niin epäjohdonmukaisia uskomuksissa, että todellisuudessa se ei ole heidän jumalakuvansa. Siksi minä näen tämän erittäin tärkeänä ystävä sinulle kertoa, että sinä seuraat oikea rakkauden ja vanhurskauden Jumalaa, joka ei ihmiseen katso tuomitessaan. Ikävää, että sä toit sen esille tuolla tavalla. Sä sanoit nimittäin nyt, että kalvinisti seuraa väärää Jumalaa. Se tarkoittaa, että vaikka sä muuta väitit, niin sä et usko kalvinistien olevan pelastettuja. En mä susta sellaista väittäisi, vaikka sun käsityksessä pelastuksesta onkin väärä ja epäraamatullinen. Että kiitti vaan. Kaipa tässä tuli nyt esille se, että mitä sä todella asioista ja ihmistä ajattelet. Ja kuten mä jo sanoin, niin Jumala, joka valitsee ihmisen oman uskon perusteella, on Jumala, joka katsoo henkilöä. Ja tää sun mainostamassa kuva Jumalasta ei ole sitä, mitä sä väität. Ja mä luin tämän Raamatun jakeen tästä. Hyvin tunnettu jäi, pienoisevankeli. Sillä niin on Jumala maailmaa rakastanut, että hän antoi ainokaisen poikansa, ettei yksikään, joka häneen usko hukkuisi, vaan hänellä olisi iankaikkinen elämä. Tämä on Jumalan tahto kaikkia ihmisiä kohtaan. Hänellä on hyvä tahto ihmisiä kohtaan. Ja hän ei halua tarjota vain toiseksi parasta, vaan parasta iankaikkista elämää kaikille ihmisille.
Ja se ei ole, mitä Raamattu sanoo. Jumala ei tarjoa pelastusta. Hän pelastaa. Jumala ei tarjoa iankaikkista elämää. Hän antaa sen. Jumala on antanut ainokaisen poikansa, ettei yksikään, joka häneen uskoo, hukkuisi. Eikä yksikään, joka häneen uskoo, ikinä huku. Ei ole mitään eksytystä, joka voi erottaa Jumalan valitut hänen rakkaudestaan. Ja Jumala on osoittanut rakkautensa siinä, että kun me vielä olimme syntisiä, Jeesus tuli ja kärsi ja kuoli meidän puolesta. Siitä rakkaudesta ei valittuja voi erottaa kukaan eikä mikään, ei edes valittu itse. Siinä on uskova iankaikkinen pelastusvarmuus. Ja näin Jumala haluaa, että meillä ei olisi suuri pää, vaan suuri sydän kaikessa. Mä en perusta ollenkaan tästä pää- ja sydämen vastakkainasettelusta. Sydän on lihas, ei se ajattele. Päässä on aivot, niillä ajatellaan. Aivotoiminta on edellytys kaikenlaisten asioiden ymmärtämiseen, sekä maallista että hengellistä. Mauno on kovasti parannut filosofiaa, ja mikä tää sitten on? Tää on filosofinen aforismi. Mutta, seuraavaksi on Maunon loppurukauksen aika, enkä mä rupea sitä enää ruotimaan, mitä mä pakko huomauttaa, että... Kassi, kassorapa, kassakara, seerapapapara, kassieran tepe, sorapa, seeratese. Julkinen kielellä puhuminen ilman selitystä ei ole hengellistä, vaan se on tottelematonta Jumalan sanaa kohtaan. Mutta joka tapauksessa kiitos kaikille, jotka jakso katsoa, eritoten tämän viimeisen pidemmän episodin. Mielenkiintoista oli tätäkin tehdä, ja ehkä mä keksin joskus lisää juttua jostakin aiheesta. Moikka!